Tervetuloa uuden podcast-jakson pariin. Suba-kanava, jos tykkäät tästä jaksosta. Muista toki myöskin peukuttaa tätä videota ja laita notificationit päälle, jotta et missä seuraavaa jaksoa ja kerro tästä kaverillesi. Sekä kannattaa käydä tsekkaamassa verkko-osoite testoriginal.com. Sieltä löytyy muita meikäläisen videoita, podcasteja sekä treeniohjelmia, valmennuksia, kehorakennuskouluja, kaikkeen treenaamiseen liittyvää, joten description boxissa on linkki testoriginal.comiin. Nähdään podcastin parissa. Kyllä. Mutta hei, me ollaan live-nauhoitukseen, me ollaan livessä, mutta Original Cast 29 jakso. Tänään me ollaan Tuomon kanssa kahdestaan, höpötellään niitä näitä, katsellaan vähän Arnold Classicia ja sitten vastaillaan seuraajien kysymyksiin, mutta Tuomo aloitti dietin. Kerrohan sun dietistä sitten. No mä aloitin niinku käytännössä vähän niinku paleotyyppisen. Siis silleen, että juureksi... Sori, mä en tiedä yhtään, mikä on paleo. En tiedä paleo. Paleohan on sellainen, että se pohjautuu niin kuin... No jotkut tykkää syödä hedelmiä. No mä en usko, että mä hirveästi niitä hedelmiä nyt, koska mä huomasin sen, että mun lähti ihan käsistä se, kun mä kokeilin. Ja varmaan jotain... Mä haluan keskeyttää, mitä sä sit söit, kun sanot, että se lähti käsistä? Joo, kyllä sä voit saada hedelmistä tosi paljon. Niin kun, ja... Sen mä pohjautan tähän, että kukaan ihminen ei ole läski täällä planeetalla sen takia, että se on liikaa hedelmiä. Mutta Tuomo, me ollaan kehorakentaja, me ollaan normaaleja ihmisiä. Tuomo lähtee kiristämään kuntoon, niin se, tämmöisessä tapauksessa se on vähän ehkä väliäkin, että kuinka paljon hedelmiä syö. Niin kysymys kuuluu Tuomolle, että mikä oli sulla se hedelmä, mikä oli liikaa, liian makea tai liian koukuttava? No mulla oli esimerkiksi, mulla oli silloin, kun mä kokeilin ennen kuin mä lähdin tälle dietille, niin mulla oli aamupala pohjautui kananmunista ja pekonista, ja sitten siihen tuli, vedin 2 omenaa aamulla, sitten mä vedin 3 mandariinia, 1 verikreipin, 1 kreipin, ja sitten vielä 1 päärynän, kokonaisen päärynän. Siis, eli sulla oli hirveä määrä kananmunia ja sitten vähän pekonia siinä. Niin ei ollut hirveä määrä, kananmunia ei ollut kuin 5. Mitä mä tein. Mutta siis joo, niin, eli sulla tulee rasvaa paljon joo, siinä. Joo, kyllä, kyllä. No oikein toi on se huono kombo, että sä voit ottaa pekonia kyllä, mutta sit sä et voi ottaa 200 grammaa fruktoosia hedelmistä, tiedät joo, sä. Joo, ei. Niin kuin, että se insuliini ja sit se rasva pelaa liikaa yhdessä, mutta... Kyllä. Mutta okei, nyt mä hiffasin ton, että et se lähtee... Joo. Mä en nyt ottanut tälle aamupalalle, ja mä laskin muutenkin, että toi on edelleen rasvamäärällisesti toi pekoni, niin kuin puhutaan paketti pekonia ja sitten niin kuin 5 kananmunaa, niin mä laskin, niin vittu, sitten tuli ihan liikaa rasvaa. Että mun on pakko sekin muuttaa silleen niin, tai sitten mä jätän se pekonin kokonaan vekkaan ja korvaan se jollain muulla ja niin kuin aamupalassa, koska mä huomaan sitten, että mulla on monesti dietillistä, kun mä lähden laskemaan niitä niin kuin justiin, että kun mä lasken, niin kun mä en nykyään tee paperille oikeastaan mitään ohjelmaa. Mulla on sellainen ohjelma, minkä mä plänään niin kuin mielessä ja mä noudatan sitä, mutta sitten mä huomaan sen, että sitten kun mä lähden laskemaan, niin kuin mä olisin, että ei vittu, nyt on tullut vähän yli niin kuin sitä rasvaa, niin kuin sen on painokiloa kohde ja tälleen, niin nyt mun pitää olla senkaan tarkkana, koska mulla on siitä eriskummallinen keho. Että jos sitä esimerkiksi rasvaa, niin kuin esimerkiksi ketogeeninen dietti ei sovi mulle, musta tulee semmoinen vittu taikina ihan kirjaimellisesti. Carnivore oli, se oli yllättävän hyvä ruokaohjelma mulle. Paussaan lyhyeksi aikaa. Joo. Sä puhut idiotille. Mä en tiedä, mikä on carnivore dietti. Carnivore on kirjaimellisesti, se on niinku oikeasti semmoinen villieläin ruokavalio. Eli sä syöt vaan pelkkää lihaa ja rasvaa. Ja sit sä saat käyttää, jos sä haluat, punaista maitoa. Jotkut tykkää, että mä en vittu maitotuotteet on muut pois. Ja kahviahan ei saisi juoda ollenkaan. Että se pitäisi olla kokonaan pois siitä. Sä et saisi vetää mitään vitamiineja, koska oletetusti sä saisit muka kaikki muka siitä punaisesta lihasta. Sä saat sen punaisen lihan lisäksi vielä syödä myös kananmunia. Ja nesteytys, mitä sä käytät vaan ja ainoastaan, on niin kuin vesi. Et se on se sun neste, mitä sä saat vaan juoda. Ja suolaakaan ei kuulemma saisi syödä, mikä kuulosti niin oikeasti. Siis mähän otin elektrolyytit siihen ruokavalioon, koska mulla tuli niin järkyttäviä lihaskramppeja ja otin kyllä vitamiinitkin.
että kyllä mä vedin vitamiineja. Mm-hmm. Mulla toimi se silloin, kun mä noudatin sitä oikeasti silleen puhtaasti ja siististi. Mutta voin sanoa, että toi ruokavalio ei ole oikeasti mikään terveellinen. Että toi on periaatteessa, varmaan oot kuullut joskus Atkinsin se dietti. Niin toi on vähän samantapainen. Ja mä tunnen erään ihmisen esimerkiksi, naispuolinen ihminen, joka oikeasti on noudattanut tätä karnivorea monta vuotta ja on ihan törkeen fressissä kunnossa kaikkea ja hyvässä kunnossa tälle. Ja se vetää kaiken raakana. Tässähän on kaikkein rain tässä ruokavaliossa se, että sä syöt kaiken raakana. Sä voit syödä kanaa, jos sä haluat. Sä voit syödä myös sitä punaista lihaa ja tälleen näin, ja kaikki sisäelimiä sun muita. Et mä kuolin karnivorella, niin mä voin sanoa, että munuainen, hyv vittu, lehmän munuainen, niin se oli niinku oikeasti, se oli ihan hirveätä paskaa. Siis se ensinnäkin mä muistan, kun se haisi ihan kuselle. Siis sä valmistit sen kuitenkin. Joo, valmistin ihan ohjeiden mukaan, mitä se kuului valmistaa ja kaikkeen. Vittu, siis sen jälkeen, kun se oli valmis, se oli ihan, joo, kyllä sitä pystyi syömään, mutta se valmistusvaihe, kun siitä irtoisi kusen hajuu niin kuin oikein, tiedätkö, ja tälleen. Mutta mä rakastin sen ruokavaliolla kaikkein eniten, mistä mä tykkäsin, oli possun sydän. Mä tykkäsin possun sydän syödä, se oli tosi hyvä. Okei, mä paussan tähän. Täällä itse syödä tosi paljon kanan sydämiä, se on tosi yleinen juttu, että ne on ok kanssa, jos ne valmistaa hyvin, valkosipuli toimii tosi hyvin. Anyways, mä haluan puhua vähän mun ruokavaliosta, koska tuossa on vähän sama juttu, eli mun ruokavalio, me just puhuttiin tuossa ennen kuin me nauhoitettiinkaan, että mä oon vähän niin kuin dietillä, mutta se mun dietti ei ole, diettihän tarkoittaa englanninkieleltä ruokavaliota, että se, että suomen kielen dietti tarkoittaa, tai kehonrakennuskielessä tarkoittaa aina, että sä oot miinuskaloreilla, mutta mun ruokavalio siis on aika luonnonmukainen, tai silleen tälleen mä sanoisin, että no mun proteiinilähteet on eläinproteiinilähteitä, että se on sitä aina valkuainen, kananmunia, lihaa, kalaa, kanaa, ja joskus isolaattia sitten ja aminohappoja tulee. Mutta mä en käytä sokeria, niin kuin herkkuja, eli sokeri, mikä mulla tulee, niin tulee hedelmistä, mä syön hedelmistä, se on luonnonmukaista. Tää kasvaa hedelmiä, niin mä syön niitä lihaa. Riisi on pääsääntöinen hiilarilähde mulla, ja nyt mä oon alkanut tekemään kaikenlaisia kokeita myös. Mä aina teen mun omalle keholle kokeita, tosi erilaisia. Nyt moni nauraa, nyt repee moni ihminen, mutta ja mä just ajattelin, mä en edes puhuisi tästä suomeen, koska mä en jaksa, mutta sanotaan sen tähän. Mä aloitin syömään nyt ihan koemielessä siis raakaa maksaa, niin kuin se Liver Kingin. Ja moni ajattelee, että, niin kuin, että mä aina sanoisin Liver Kingistä sen esimerkiksi, että se oli mun mielestä älytöntä, että jengi luulet, että se on natu, niin kuin se oli päivän selvis. Se läppä, mutta mä tiedän, me molemmat tiedetään satoja ihmisiä, ei 100, vaan 200, 300 ihmistä, jotka käyttää anabolisia steroideja. Kuinka moni niistä ihmisistä näyttää yhtä hyvältä kuin se Liver Kingi? Ei hirveän moni. Eikä, niin kuin, että oikeasti, jos mietit, että okei, okay, you are what you eat, right? Sä oot, mitä sä syöt. Niin se ei syö sitä. Se syö kaiken tuolle raakana. Jos sä mietit Arto Vainio, sä tiedät Arto Vainion, sehän syö raakana kaiken. Se näyttää ihan erilaiset, se koko ihotekstuuri, se kireys on ihan next level shitti. Siinä on jotain. Koska niin siinä tulee se, että mitä mä ymmärsin, mitä mä juttelin tämänkin ihmisen kanssa, ketä karnivorella on, niin siinä lihassa, ja varsinkin jos sä ostaisit sen lihan jostain karjatilalta, että sä ostat sen oikeasti luomuna, kun täälläkin on, Suomessakin on mahdollisuus saada karjatiloilta niin kuin eri paikoista, että jengi saattaa olla joku tämmöinen tila, mikä tulee vaikka tuomaan, että sä voit käydä ostaa sieltä, niin kuin, että se, sillä on tietty päivä, että se tulee vaikka esimerkiksi tähän johonkin mun huudeille, ja mä voin käydä ostaa sieltä sitten niin kuin siinä tiettynä päivänä niin paljon sitä lihaa, mitä mä haluan sieltä niin kuin ostaa ja paljon sitä. Nyt on tarjolla, nyt koko kärry ostaa tyhjäksi, mutta siis siinä on se, että siinä lihassa, kun sä syöt sen lihan tai minkä tahansa tuommoisen niin kuin eläinperäisen, kun sä syöt sen niin kuin raakana, niin siinä säilyy ne kaikki
tiedätkö, ne vitamiinit ja kaikki ne ainesosat, ne tärkeät ainesosat, mitä siitä tulee. Varsinkin koska joku rauta, niin kuin, että sehän ei imeydy, niin kuin yleensä jos otetaan rauta lisää, niin se ei imeydy, se on eri asia. Että se, ja sitten jos paistatkin sen maksan, se ei välttämättä imeydy samalla tavalla. Kyllä. Mä kirjoitin Googleen, tämä nyt on mä kirjoitin vaan, tää on vaan Googlesta jotain, mä en tiedä yhtään tietolähdettä, mutta katsoin mitä tää nyt sanoo. A meat and organs such as liver and heart of cows, pigs, chickens and other animals can carry bacteria, viruses and parasites which can cause food poisoning. Freshness has no bearing in this fact, accordingly cooking meat thoroughly so the heat reaches the center before eating. Eli lämmittäminen poistaa bakteereja, viruksia, matoja, mikä parasite, parasiitteja. Eli se on se hyvä puoli siinä. If you're going to eat raw meat, only eat beef which has been specifically prepared for eating raw. However, you should never give raw meat to children, senior citizens, or persons with weakened resistance to food poisoning. Even with meat specifically prepared for this raw consumption, it is not possible to completely eliminate the risk of food poisoning. There is no such thing as zero risk of food poisoning. Eikä nämä tosi paljon varoittaa ruokamyrkytyksestä, että voi tulla helposti. Ja tota mä mietin, että sä et voi ostaa mun mielestä vaan jauhelihaa ruokakaupasta lähteen, vaan se pitää olla grass-fed ja näin edespäin. Sitten mä oon miettinyt kanssa tässä sitä, mä en tiedä, mä vaan spekuloin villillisesti, ajattelen, että juttui. Eli maksa, mitä se tekee? No sehän suodattaa, se on vähän niin kuin munuaisin, nehän suodattaa kaikkea paskaa, eikö niin? Kyllä. Se on ainakin uskomaton kuvitella, että se, niin kuin se satana roskasäiliö käytännössä olisi hyväksi sulle. Mutta ilmeisesti se, mitä se maksa toimii, niin siellä on niitä mineraaleja, jotka auttaa nimenomaan poistaa sitä skeidaa teikäläisestä. Ja mahdollisesti nämä mineraalit just voisit poistua siinä, kun lämmittää sen ruoan. Tosi moni ihminen on sanonut esimerkiksi sitä, kun on syönyt raakaa maksaa, niillä on tullut hirveästi energiaa. En ole huomannut, mitä vittu, mulla on hirveästi energiaa. Tämä voi olla just sitä, että ihmisillä on ollut mineraalipuutostiloja, niin kuin just vaikka rautatasot alhaalla. Mitä naiset on tosi väsyneitä tälleen, kun niillä on menkät ja menettää verta ja rauta-arvot tippuu. Se voi olla myös tämmöisiä asioita, tiedätkö? Ja en mä tiedä, mulla on siis, mä voin sanoa, mä oon tehnyt pari päivää, niin mulla on siis tullut sellainen placebo-efekti jo siitä, niin kuin että sellainen, niin kuin, että ai vittu, jotenkin, että sen on joku juttu, kun sä syöt sen raakana. Ja mä yleensä kaiken punaisenkin lihan, kun mä syön punaista lihaa joka päivä, niin mä syön sen aika raakana. Siis niin kuin, että jos on lämmintä sisältä, mutta siellä tirskuu verta, tiedätkö vielä, että se veren pitää tirskua. Niin siinäkin, kun mä maistan sen veren, siinä tulee joten, tiedätkö, mä vaan, se jotenkin vaan niin kuin, siinä tulee sellainen fiilis, sellainen, niin kuin, että vittu, tämä tekee musta vahvan tämä veri. Mä en tiedä, tuleeko sulla ikinä semmoista fiilistä, kun syöt raakaa lihaa, tai semmoisia kuin tosi medium lihaa pihviä? No en mä tiedä. Mä en hirveästi ole syönyt, mutta kun mulla on kaiken lisäksi, mulla on se, että mä en, raaka voisi ehkä olla mulle jopa ehkä parempi sen takia, kun mulla on ruokatorven korjausleikkaus tehty helvetin monta kertaa. Ja jos niin kuin esimerkiksi jos pihvi on, niin kuin mä en nautaa esimerkiksi hirveästi syö kuin vain jauhelihan muodossa. Et mähän tykkäisin, niin kuin mä tykkään nauran pihvistä ja kaikkea. Mutta sitten se, että jos on vähänkään jotain tämmöistä niin kuin sitkeetä, että ylikypsää tai jotain, niin mä voin sanoa, että mä meinaan joka helvetin kerta tukehtua siihen, koska mulla on niin tiiviiksi, kun on leikattu tää palleen alue tästä, näin tää ruokatorvi, niin mä en pysty samalla tavalla, niin kuin mitä on esimerkiksi vuositakaperia, että voi vaikka hotkimalla silleen, että pitää oikeasti purra pieniksi paloiksi, ja se, että toi voisi olla mulle ratkaisu siinä, että kun pihvin tekee, että mä söisin sen tolleen, koska sitten sen pystyisi nauttimaan ihan eri tavalla, eikä tarvitsisi miettiä sitä, että joka kerta se on liian sitkeä tai tälleen näin. Mutta karnivoren ruokavaliosta mun täytyy sanoa se, että silloin kun mä sen jokseenkin, koska mä oon huomannut, että joka kerta kun mä karnivoren ruokavaliolla on ollut jonkun, mä oon siinä kussu,
koska tosi moni, ketä mä tiedän, ketkä on karnivoreja harjoittanut ja ollut sitten ruokapaljolla, niin niillä on labra-arvot ja kaikki ihan helvetin hyvät. Ja ne, ketkä esimerkiksi puhutaan ollut vaikka testosteronikorvaushoidolla, niin ei ole tarvinnut enää testoa tikkaa, koska testo on yhtäkkiä piikkaantunutkin siitä kaikesta, että kun sä syöt sitä punaista lihaa ja tälleen näin, niin kaikki niin kuin arvot on lähtenyt niin kuin nousuun. Että esimerkiksi... Niin kuin... No siis oota, siis on puhetta, että kun se lämmittäminen, niin se tuhoaa aminohappoja. Aminohappoja on kymmeniä, kymmeniä. Mehän vaan puhutaan muutamista yleensä lihaksmassan kasvatuksen puolesta, mutta niitä on kymmeniä. Ja on puhuttu jotain, että se lämmittäminen, ruoan lämmittäminen voi jotain heikompia tai jotain, ainakin heiketä pikkusen. Ja proteiinihan on hormonien... Niin kuin pääsääntöisesti sen mukaan siinä prosessissa, kun rakennetaan hormoneita, on sitten testosteroni, niin se tarvitsee myös proteiinia se prosessi, niin tota, voisi kind of make sense, niin kuin, että jos haluaa vaikka korvasoito, tai siis testosteron vajatuotantoa lähteä hoitamaan, niin ehkä korkea proteiini ja nimenomaan semmoinen niin kuin eläinproteiini voi olla niin kuin aika tarpeellinen. Tosi iso osa on tässä ihmiset sitten unien määrä ja stressi. Mm. Niillä sä voit tuhota kaiken. Ja sitten myöskin psyykkinen, jos sä ajattelet, että mä oon tämmöinen lämmäs, en mä nyt tiedä, mä en tiedä, nyt, tässä nyt on salilla, mutta mä nyt laitan liittiksen päähän, ettei kukaan katso mun. Jos käyttäytyy joku pieni pillu, niin ei se ollut keholla ole myöskään tarkoitusta tuottaa. Sä, ei, kun se menee ihan näin. Mm. Mulla on nopea esimerkki. Mulla oli valmennettava, tosi mukava tyyppi, mä tykkään tästä äijästä, Henkalle terkkui. Valmennettava, tehtiin tosi hyvää tulosta, meni armeijaan. Tuli armeijasta, halusi jatkaa valmennusta heti armeijan jälkeen. Jatkettiin hommia. Asiat ei vaan klikannut. Mä olin vähän sellainen, niin kuin, mä olin hävettämään, koska sen keho ei muuttunut. Mä olisin, niin kuin, että se muuttui just ennen. Mikä on? Ja sitten ihan rehellisesti kaiken rakkaudella tälle kaverille, niin mä haistoin sen puhetyylistä. Se kuulosti tältä. Niin, no joo, en mä tiedä, eikä se nyt haittaa. Tässä nyt, no joo, niin. Tämä on semmoinen niin tosi... Mä en halua olla kenenkään tiellä, tiedätkö. Ja mä luulen, että ajatusmalli, kiitos, meillä on toi proteiinipulla. No niin, asia. Niin mä luulen, että ajatusmalli siellä armeijassa, ne niin kun painettiin alas. Tiedätkö, sulle arvo, sä oot vittu alokas, niin kuin, ei mitään. Mä oon alfa, tiedätkö, mä oon sun pomos, tiedätkö. Niin se alisteetti niin pahasti. Sitten se stressi, univaje, liikarasitus, huono ravinto, proteiinivajaa ravinto, niin sen testosteron tuotanto sammui siellä armeijan aikana, ei, mikä on ihan uskomatonta. Niin tätä mä meinaan sillä, että sillä ajatusmallilla on tosi paljon tekemistä, että se sun keho seuraa mieltä ja mieli seuraa kehoa. Eli jos sä haluut, että susta tulee iso, niin kind of, you know, fake it until you make it. Mä pystyn, että musta tulee iso. Jos vaan koko ajan, no ei tää vittu, tää toimi kuitenkaan, niin se voi vähän niin kuin, ei pelkästään, että sun keho fyysisesti toimii huonommin ja luo lisää stressihormoni, mutta se voi myöskin, se ajatusmalli voi heijastua paljon siihen tekemiseen ja suorittamiseen. No ei, turhaan mä nyt tässä vittu nastelen ne päin, ei tämä kuitenkaan kasva. Vaan jos saat, vittu, musta tulee isoin. Se ajatusmalli pitää olla siinä samassa, että jos testosteronituotantoa halutaan lähteä korjaamaan niin kuin viitearvojen alapuolelle, että päästäksemme takaisin viitearvoihin, niin siinä on tosi paljon sitä psyykettä mukana sitten. Niin. Kyllä, kyllä mä haluaisin niin kuin itsekin jonain päivänä vielä toteuttaa tuon karnivore oikeasti silleen niin kuin kunnolla. Kyllä mä haluaisin, mä tykkäsin siitä ruokavaliosta siinä määrin, koska siis voimantuotanto, vittu ihan sairasta. Siis se voimantuotanto, se kasvo niin kuin oikeasti, kun miettii, että sä syöt vaan lihaa ja sit sulla on... saatat käyttää siinä rinnalla just perusvoita esimerkiksi, tai ne, ketkä ei pysty käyttämään maitopohjasta niin kuin, perusvoita, niin sitten on tietenkin ghee, mistä on eritelty se pois se niin kuin maito. Kyllä mä sanon, että niin kuin se, että mäkin revin melkein 3 hunttia karnivorella maasta ja kaikkea, tiedätkö, sille, että se kireys, mitä sä kiristyit, siis se oli jotain ihan käsittämätöntä, mutta siis mulla jotain, mä tein päin persettä sillä, että mä menin päin puuta, koska sit kun mä kävin mittauttaa mun arvoja, niin mulla nousi mun niinku verenpaineet nousi tosi korkealle, sit oli
muitakin arvoja, mitkä oli niin kuin tosi korkealla. Ja kolesteroli oli niin kuin ihan noussut niin kuin tappi, että se oli niin monet kolesteroli eri tasot, niin oli tosi niin kuin, että ei ollut hyvät, niin sitten mä olin silleen niin, että juttelin lääkärin kanssa, lääkärin, että ei vittu, että ei sun kannata kyllä jatkaa tuolla. Mitäs hemoglobiini? Muistatko siitä, oliko se noussut? Ei, hemoglobiini mulla on ollut aina tosi hyvä. Että mulla ei ole senkaan. Mut minkä takia sulla on sitten, kun mä en oikein hiffaa, että miten sulla voi olla niin paljon voimaa, tai että sanot, että sulla tuli vahvan oloinen, kun ei sulla ole hiilari siinä yhtä, eikö niin? Ei, mutta se oli kato se proteiini ja vissiin jotenkin sen teki, koska mä katsoin paljon podcasteja esimerkiksi, mä en tiedä, varmaan tiedät Mark Bellin sen. Joo. Niin sehän, Mark Bellihan on ollut vuosi karnivorella. Sehän niinku, mutta se tekee karnivoreja välillä sitä cheat-karnivoreja, eli välillä, että se välillä saattaa pitää jonkun cheat-päivä, että se jos sä haluat vaikka jätskin syödä tai jotain, se palaa takaisin siihen karnivorelle. Niin, niin sekin kertoi siitä, että se voimantuotanto, siis aivan käsittämätöntä, että niin kuin, mä en tiedä itsekään tuohon, niin että miten niin kuin, kun miettii, että kun se keho alkaa käyttää sitä proteiinia käytännössä polttoaineena ja sitä rasvaa, niin se oli jotenkin niin käsittämätön, kun sulla ei ole sitä nimenomaan sitä hiilaria niin kuin kehossa. Jep. Mutta jos vähänkään kiinnostaa niin kuin toi ruokavalio silleen tutkii enemmän, niin Mark Bellin niin podcast ei kannattaa tsiikaa. Niissä silloin tosi... Joe Rogan on kanssa puhunut noista? Joo, on. Joe Roganihan on mun mielestä, se on kans sillä ruokavaliolla ollut pitkää. Ja sitten mä en muista, mikä se on se yksi tunnettu lääkäri, joka on paljon noissa podcasteissa messissä, se ylistää maasta taivaaseen ruokavalio. Mutta siis mä muistan, kun mä olin tuolla ruokavaliolla, mulla tuli yhden kerran semmoinen oikeasti. Siis se oli ihan vitu sairasta. Kun tuolla ruokavaliolla ollaan silleen, että sä syöt kerrallaan niin paljon, että sä oot yltäkylläinen. Että sä et tunne enää niinku nälkää. Ja sit sä syöt seuraavan kerran, sit kun sulla on oikeesti tulee hirveä nälkä. Eli puhutaan, että sä syöt vaikka nyt niin kuin kerrallaan vaikka vittu kilon niin kuin lihaa. Mm-hmm. Ja sit seuraavaksi sä syöt, kun sulla on taas nälkä, niin sä syöt niin paljon sitä lihaa, että se nälkä lähtee. Niin mä en ollut siinä yhtenä päivänä sit syönyt kunnolla. Mä olin liikenteessä. Ja yhtäkkiä iski niin jäätävä nälkä, että mulla tuli semmoinen olo, että mulla olisi tehnyt mieli syödä kaikki ihmiset. Siis se oli oikeasti, se oli ihan sairas. Ja siinä kohti, kun mulla tuli se olotila, mä vaan näin niin kuin mielessä, että mä raatelen kaikki ihmiset, kun joku leijona jossain savannilla. Mä olin silleen, että tää ei ole normaali tila, nyt mun pitää lähteä kauppaan. Nyt mun pitää lähteä kauppaan hakemaan jotain lihaa niin kuin oikeasti, mitä mä voin napsia, niin kuin jotain leikkelettä tai jotain, niin kuin, että mä saan nopeasti. Niin kuin. Se oli... No, kuvilla sä näin. Se kävelee siellä vituaksessa, vittu mun pois mun tieltä sieltä kaupasta. Mennet suoraan vaan hekin kylmähyltä, otat joku jauhelien paketan, että voin syömään raakaa lihaa. Mutta mä oon ihan 110% varma siitä, että toi on nostattanut ja piikannut testosteronitasoja, koska mä olin tuolla, silloin kun mä en ollut millään kuureilla, niin mä kokeilen tuon ruokavalioon, niin jumalauta se oikeasti se, kun sä tulit nälkäiseksi. Niin siis se oli jotain niin järkyttävää se oikeasti se pinnankireys. Että vittu, jos sä kaupassa tuli joku sun tielle, niin sä olit kuin se leijona siellä saatana savannilla. Että jos sä et mene mun edes, kun oot pois, mä syön sun elämältä kirjaimellisesti. Joo. Joo, se voi jollain ihmisen jeesaa. Hyvä huomio ihmisille, jos te haluatte kokeilla tämmöisiä diettejä. Jos puhutaan vaikka vähän niin kuin ketoosista, että vähän niin kuin yhdistetään ketoosia tätä, niin tosi hyvä vinkki ihmiset. Mä sanoisin aina ketoosi, ruokavalio, niin jos tavoite on ylläpitää tai kasvattaa lihasmassaa maksimaalisen määrän, niin se ei ole ketoosia, se vaihtoehto. Sä haluat käyttää hiilihydraatteja, mutta jos tavoite on vaikka nyt vähän kiinteäty ja sanotaan vaikka joku ihminen, jolla on ongelmia sen itsekurin kanssa, että pysyy ruokavaliossa. Ja on ylipainoinen ihminen, haluat vaan sitten rasvasta eroa, ja ei haittaa sun, vähän lihasta saattaa sulaa, että se etsii keinoja, jolla se pystyisi luoda semmoisen arjen itselleen, että se pystyy toteuttamaan sitä ruokavalioa näin. Niin ketosi voi näissä tapauksissa olla hyvä vaihtoehto, koska rasva
peittää nälkää. Ja sitten taas sulla tulee hirveä nälkä, kun sulla tippuu ja nousee verensokerit, joka tapahtuu hiilihydraateista. Eli jos sä oot ketoosilla, sä oot paljon rasvaa, ja sitä rasvaa pitäisi olla vähän enemmän kuin proteiinia siinä ruokavaliossa. Sä et tarvitse niin paljon proteiinia myöskään, koska se rasva hidastaa se proteiinisynteesi aika paljon. Joten sä saat sitä rasvaa, sun nälkä ei tule, ja siinä on tosi tärkeä se, että muistakaa ottaa kuitu lisää, koska mitä luultavimmin te ette tule saamaan tarpeeksi kuitua siinä ruokavaliossa, ja sit voi tulla vatsaongelmia. Joten mä suosittelen aamulla varsinkin ottaa pienen kuitulisän, jos otetaan vaikka kananmunia, pekonia. Siihen pieni kuitulisä apteekista löytyy hyviä esimerkiksi. Ja se kuitu pitää myöskin sieltä nälkää poissa ja hidastaa se ruoan sulamista. Ja voi jeesa siihen, että sun ei tarvitse välttämättä syödä niin useasti taas. Että se ketoosilla yleensä syödäkin 3-4 kertaa vaan päivässä. Että se aterioiden niin kuin tiheys tai väli kasvaa, koska ruoka sulaa hitaammin sillä rasvalla. Mutta hyvä vinkki vaan kaikille, käyttäkää kuitulisää, jos lähdette noihin hommiin. Mun on pakko kysyä sulta, että mitä sä oot mieltä tuosta proteiinista, niin kun, että voiko, kun täällä on tuolla TikTokin puolellakin oli nyt puhetta just tuosta proteiinista, että proteiinia voisi syödä paljon enemmän, että se ei vaikuttaisi millään tasolla esimerkiksi just vaikka puhutaan painon pudottamiseen tai tälleen näin. Eikö toi proteiinikin, jos sitä vetää liikaa, niin eikö se ala muodostua kans niinku rasvaksi niinku jossain vaiheessa? Kyllä jossain vaiheessa. Kaikkea voi vetää liikaa paitsi kannabista mun tietääkseni. Tai eikö me ihan vitsi, eikö en mä vitsaisi siis niinku, kannabiksi kukaan yliannostanut itseä, mutta se vedellä voit yliannostaa itseäsi. C-vitamiini voit yliannostaa itseäsi. Kyllä. Sä syöt liian monta banaania, niin se kuolee aika nopeasti kalion tasoon. Niin kuin. Mutta siis pointtina vaan tässä, eli eihän mä varmuudelta tiedä, mutta ihmiset vähän liikaa pelkäisivät, että no mutta toi on ihan liikaa proteiini tuossa ruokavaliossa, että se on raskasta sun muunuaisille. Niin toi on just se, mistä tulee, joka kerta tulee sitä. Niin kuin, ei vittu. Ai raskasta munuaisille proteiini. Mä ymmärrän, jos sulla on munuaisten vajatoiminta, sä oot dialyysissä ja sun keho ei toimi. Sama asia, jos sulle ei vittu haima toimi, niin sä joudut käyttämään sitä insuliinia. Mut ei vittu, kun tällä planeetalla ei yhden yhtään kehonrakentajaa, joka ei saanut omat munuaiset paskaksi proteiinilla ja anabolisilla steroideilla. Ne ihmiset ja ne kehorakentajat, joilla on mennyt munuaiset paskaksi, on saanut ne paskaksi kahdesta eri syystä. Syy yksi, ne on käyttänyt suonen sisäisiä huumausaineita sen proteiinin ja sen anabolisten steroiden yhteydessä, jolloin se ei ole enää se keho kestänyt. Tai kaksi, heillä on luonnollisesti varmaankin perimmästä jonkinnäköinen munuaisvika, ja ne on saanut sen joka tapauksessa niin kuin ongelman. Ihmiset, älkää pelätkö, että se proteiini niin kuin rikkoo teidät, että ei kukaan ole kuollut kanaa syömiseen. Niin kuin tiedät. Mut missä sulla pyörii, niin kuin, missä sulla niin kuin on sun kreatiiniarvot yleensä, jos sä oot käynyt mittauttaa? Onko sulla ne normaaleja korkeimmat niin kuin ollut, vai onko sulla ne viitearvojen alapuolella? Vai? Mä oon mutantti. Mulla on toinen mun munuaisista on 50% isompi mitä normaalisti, joku geenimutaatiumus, niin mulla on itse asiassa ollut melkein jopa viitearvojen alapuolella, että yleensä kun ihmisillä tulee vähänkin lihasmassaa tai vähänkin treenaa, niin ne on miehillä tosi usein viitearvojen yläpuolella, niin ei mulla ole ikinä, enkä mä tiedä. Kun mulla on viitearvoja just aika ollut aina niin kuin yläpuolella, että mulla on viime aikoina just ollut kreatiini, arvot jossain 114. Ja sitten mä en voi esimerkiksi, jos mä kreatiiniä lähden käyttää, niin se nousee siitä ihan helvetisti vielä niin kuin ylös. Nostaako se vai? Joo, nostaa. Joo. Mä en kreatiiniä niin kuin lisää voi käyttää ollenkaan. Okay. Ei, mulla ei ollut ikinä. Mulla on ainut, mitä mulla on ollut, mulla on ollut HDL-välillä vähän liian alhaalla, mutta se on johtunut sitten, että mä ottan jonkun kisadietin jälkeen tai jos on hirveästi antiestrogeeneja, tiedätkö sä.
Hemoglobiini on ollut pari kertaa vähän ylhäällä, mutta ei pahasti edes, ja se nyt on ihan luonnollista. Ja mä yritän miettiä, onko mulla joku, jotain muita. Ei. Kaikki muut. On sitten toi alatransfertaattiarvo, eli se ensimmäinen yksi niistä maksa-arvoista, niin se on joskus tietysti ollut korkealla, mutta yleensä siitäkin on niitä muita maksa-arvoja, mitä pitää vähän niin kuin seurailla. Mm. Se ei välttämättä se. Kyllä. Joskus mulla on 150 se arvo. Joo. Ei sekään paha. Siis niin kuin, että se oli viikon päästä jossain 80. Ja... Analahan oli jotkut ihan saatanan korkeat. Mä muistan silloin, kun se tuli sairaalaan, kun se tuli siihen mun haastatteluun, silloin se sairaalahaastattelu. Kun me tavattiin Anankaan ensimmäistä kertaa face to face, niin silloinhan me juteltiin, kun se oli ennen sitä lähetystä, niin mä olin niin kuin huolissaan mun noista aloista ja sitten mulla oli sanottu sieltä sairaalastakin, niin kuin, että joo, että sun pitäisi toi hormonien käyttö kyllä niin kuin lopettaa. Mä menisin ottaa kilariin sieltä. Niin oli hyvä, kun yksi noista lääkäreistä sanoi mulle, että joo, että sulla on ne kasvuhormonitasotkin aika korkealla, että sä vissiin käytät kasvuhormoni. Mä vittu niin käytänkin. Entä sitten? Ja täällä se tuu vittu mulle länkyttää, kun toi satana YouTuben maailma on täynnä vittu teet lääkäreitä, jotka vedätte kahta yksikköä kasvuhormonit, että pysytte vittu nuoren näköisenä. Niin meni lääkäri hiljaiseksi, eikä sanonut sen jälkeen enää mitään mulle. En, toi on ihan läppä. Mä tiedän yhden tyypin, jolle keurakentaja, ja se kävi ottaa veriarvot jossain niin kuin kunnallisen tapaisessa. Ja sitten ne menee pari päivää, ja ne soittaa sille keurakentajan kaverille, että he nyt pitäisi tulla käymään täällä, että lääkäri halusi vähän puhua, että sulla on vähän toi sun terveydentila aika nyt näyttää aika huonolta, että tuukko tänne päin käymään, niin lääkäri halusi puhua sun kanssa. Sitten se on sille, ei vittu, tiedätkö kun sä saat tommosen soiton? Joo, joo. Sä oot sille, ei vittu, sit sä joo huomentuun, joo, sä et nuku vittu yöhön ja mä olin ihan, ei vittu, nyt loppuu koko ura, ei saatana, mitä mä alan tekemään työkseni seuraavaksi. Ajanut sinne ja istun lääkäripenkkiin ja sitten kuunnellut sitä ripittämistä hetkeäkään. Sitten se lääkäri sanoi, joo, että sulla on noi sun ala-arvot, tuolla oli aika korkealla, että on tuossa 92. Silleen, että ja tämän takia sä mulle, voi vittu, niin kuin, että lähtenyt vähän vihaisen sinne, ei vittu, tajut sä, että voi vittu soittaa tolleen, niin kuin. Ihan ja. Mä en muista, missä analla pyöri. Sillä oli ihan saatanan korkeat, ne, kun se sanoi mulle. Että ne oli hälyttävän korkeat. Niin kuin, ja sitten se sanoi vaan mulle, kun mulla oli jossain alat, oli jossain reilus huntissa, että hei veli, ei mitään huolta, vittu. Täällä ota ressiä. Kun mulla on ollut ne vielä korkeammalla siellä, niin että rauhoitu vaan, että ota ihan iisisti. Jokainen jossain 2-3-4 sadassa sitten, kun se maksaa oikeasti niin kuin. Kyllä. Joo. Aloitaanko vähän analysoimaan Arnold Classic? Katoit sitä ollenkaan? Mä katoin sen. Mä en ole katsonut ollenkaan. Mä katsoin jotain uutisia. Niin kuin just vilkasin tänään ja sitten toi Frennin kanssa just juteltiin tuossa ennen tätä lähetystä, niin juteltiin puhelimessa, niin se jotain vaan mulle kertoi siitä. Nyt sä näet. Joo, nyt näkyy. No niin. Eli joo. Tässä on vissi first call out prejudging. Pätkiikö sulla pahasti? Jonkun verran, joo. Voidaan paussaa tuossa, kun aina heittää nuo posaraukset. Joo. Katso. Okay. Oho, täällä on oikein huippulaadut. Okei, okay. Tätä mä meinaan nyt, että mikä sun mielestä näyttää parhaimmalle? Jos me katsotaan niinku vaikka ihan vasemmalta, tässä on tämä Sean Clarida, tosi lyhyt, täyteen pakattu, freemi täynnä. Sitten tulee Nick Walker tokana. Ihan järkyttävä, brutaali kehonrakennusfysiikka, kireä, iso. Poseeraukset pysyy,
keskivartalon hallinta on hyvä, massaa. Siitä tulee kolmannen. Samson. Paljon pidempi, paljon isompi raaja, toi frame, pienempi keskivartalo. Enemmän ehkä semmoista pallomaisuutta. Pehmeä flow siinä koko fysiikassa. Itse tykkään. Mulla on sama, mä tykkään tosta, kun oikeasti mä kiinnitin heti tuohon keskivartaloon huomioon, miten oikeasti kaponen toi on niin kuin versus noihin niin kuin muihin, mistä mä heti, mihin mä heti niin kuin kiinnitin huomioon. Jep. Ja Andrew Jack nelosena. No tässä näyttää, ei näytä niin hyvältä, se toi etuanatominen selvästikin, jos on juttu. Ja Big Rainy, sit taas ihan maksimaalinen massa. Mutta kyllä. Jos katsoo noita jalkoja, niin siellä ei hirveästi erotu. Tuo on aika öljy täynnä toi vastuslateraaliset. Niin kuin, sehän on, sinähän vain injektoidaan paljon ja pumpataan tavaraa. Että sillähän tuo kehorakennus vähän niin kuin on nykyään, että tavalla tai toisella luodaan niin kuin, ihan sama, mitä sen lihaksessa on, niin kunhan siinä saa vaan kokoa. Kyllä. Okei, tuplateesta. Kuka sun mielestä näyttää parhaimmalle? Kyllä mun ehdoton lemppari on kyllä Nick Walker. Eikä toka vasemmalta. Mikä siinä on? Tää on kyllä tosi hyvä tää tupla Nickillä. Mun mielestä siinä erottuu niin kuin versus noihin muihin. On tuolla niin kuin, Big Raymilläkin on ihan siistin näköiset, mutta en mä tiedä. Nikki on kyllä niinku tästä, muutenkin tästä koko poppoosta. Mikä toi oli toi kolmas kaveri tuossa keskellä? Mikä sen nimi oli? Samson. Samson, niin kyllä mä sanon, niinku, että mun ehdottomat niinku lempparit jo nyt, niin kuin voi sanoa suoraan, niin on toi Samson ja Nick Walker. Kyllä ne on niinku heti. Samsonilla on ehkä paras toi keskivartalo, mutta se on myös varmaan koko poppo on pehmein. Kukaan nyt ei ole löysä, mutta siis niin kuin, että jos lähdetään hakemaan sitä ultimaattista superkireyttä, niin Samson jäi vähän jälkeen. Andrew Jack, mä en tykkää jenkin tekee näitä ihme kikkailuja. Mä joissain posarauksissa itsekin teen vähän sen, mutta no, tyylissä kullakin. Kai se pelaa sillä sitten jotain, jos se on pysyä suorassa, niin se näyttäisi huonommalle. Se piilottaa sen, että sitä yleensä käännellään. Kyllä. Toi on massaavaa, ei toi ole huonon näköinen Big Rame, mitenkään, että sen vatsa pömpöttäisi tai mitään, mutta ehkä ne on tommoset mutanttijalat, että kuinka paljon mutanttia siinä saa olla. Tää on kuitenkin avoin kehorakennussarja, tää on elefanttisarja, tää on rakennetaan kehoa, tää ei ole, meillä on classic physique erikseen, että mun mielestä pelkkää semmoista klassista kauneutta ei tässä nimenomaan edes katsotakaan, vaan nimenomaan sit sen kokonaisuutta. No katsotaan, siirrytään seuraavaan. Okei, nyt aika raaka. Tosi moni näyttää huonolta, tosi monelle näistä. Tämä on selvästi heikoin poseeraus. Miksi tämä on heikko poseeraus, niin mä selitän, toivottavasti ihmiset näkee mun hiiren. Mutta jos katsotaan vaikka tuota ihan keskimmäistä tyyppiä nyt, niin täällä näkyy kainalossa sinistä. Se sininen alue käytännössä sun pitäisi peittää sun selkälihaksella. Sitä tarkoittaa, että se rakenne on täynnä. Katsotaan, jos aletaan Victoria Yatesista kuvan. Niin. No tää nyt on off-seasonissa, mutta tuossa huomaa aika hyvin sen, että joo, kyllä. Kuinka tämä peittää sitä, että se on niinku pakattu täyteen se poseeraus, että se et siitä enää paremmaksi tavallaan voi muuttua. Et sit jos katsoo Andrew Jackille, tämä ihan hirveä poseeraus, sen yläkorppa näyttää tosi pienelle tuolla. Big Raymihän täyttää tosi hyvin tätä poseerausta, mutta sitten taas tosiaan toinen olkapää näyttää vähän, että onko mennyt vähän injektio huonosti esimerkiksi. Mm. Että toi nätti näkyy, että siellä on tuommoisia kumpuja.
Nick Walker, mä en tiedä mitä vittua se tekee, se työntää sen kyynärpäitä eteenpäin ja sen on kädet tuolla takana. Et aina kun poseerataan, niin sun pitäisi tuoda eteen se kohta, mitä sä haluat tuoda esille ekana. Ja tää nimenomaan peittää sen selkää, kun se tuot olemaan noin kyynärpäät liikaa eteen. Sean Clarida tekee tämän mun mielestä aika hyvin sen massalle. Että ehkä sen puolesta jopa mä sanoisin, että Sean Clarida on paras ehkä tai Big Ramin kanssa. Kyllä. Tässä on ihan hyvä flow, mutta tämä selkä vaatii enemmän lihasmassaa tällä Samsonilla. Että tässä voi tulla mistään olympia kyllä, mutta joo. Selkä vaatii. Mitä mieltä sä oot? No kyllä, niin kuin, kyllä mulla on ihan, mä oon ihan samaa mieltä, että kyllä niin kuin, kun mä vertaan näitä laitamaisia kavereita, just Raimiin ja toista, niin kyllä mä sanon, että kyllä niillä on niin kuin parhaimmat, niin kuin, kun puhuit just tuosta peittämisestä, niin kyllä niin kuin huomaa, että niillä niin kuin peittyy parhaiten versus näihin kolmeen muuhun. Sä et saa näyttää laihalta tässä poseerauksessa sille, että se niin kuin on no toi on, mä voin sanoa, että toi on mullakin ollut aina toi, kun otetaan toi latsit niin kuin edestä, niin se on ollut mun heikkous. Että se on niin kuin mä en, mulla on yleensä, mua yritettiin opettaa, silloin kun mä kävin ne yhdet kisat, niin mua opetti niin kuin kaikki ammattilaiset, kaikki yritti neuvoa, että älä jumalauta, että kun mä jännitin aina. Mm. Se oli se mun ongelma. Mä olen sanonut pitää rentona. Mutta sitten kun tehtiin kaikki anatomiset edestä ja kaikkea, ja sitten kun tuotiin ne latsit tähän, niin mulle opetettiin sille, että tuon ne latsit siinä. Ja sitten tuot vaan kädet tähän sivuille, niin silloin se alkoi niinku luonnistua mut. Mä huomaan, että mä jännitän niitä joka kerta, että mullahan ei ole mitkään pienet latsit, mutta kun se, että mä en osaa tuoda niitä esille oikealla tavalla, se on mun ongelma. Mulla on se, että tietty pumppi, joku lihas, kun menee pumppiin, niin mä en saa tuotuista ollenkaan. Eli melkein niin kuin kylmiltään mä näytän melkein parhaimmalla. Että jos mä alan pumppaa hirveästi, niin se vaikka rintalihaksi liikaa, niin mun leveä sekä katoo. Niin, niin. Se jotenkin se olka, mä en saa sitä niin kuin tuotua vapaasti, kun se kiristää se, että mä en saa tuotua sitä niin kuin levitettyä. Kyllä. Okei, seuraavaan poseeraukseen. Vaikea poseeraus, tai siis vaikea poseeraus, ja tämä poseeraus ei ole pienille, nämä on maailman isoimpia, ja silti nämä maailman isommat näyttää vähän pienille tässä poseerauksessa. Mm. Tämä on siellä niin kuin, tarkoituksellisesti. Niin kuin. Okei. Mennään sivulle. Okei, Nick voittaa sivulta aika lailla. Katsotaan. Katsotaan, Raimi tulee mukaan. On toi Raimikin kyllä niin kuin. Toi Raimi on kyllä aika vitu. On ihan vitu jäätävä vitu. Montako hevosvoimaa tuossa reissä on saatana vittu? Katon jumalauta. Se istuu sen päällä, sen takareisi osuu sen pohkeeseen tuosta niinku. Mut mä tykkään, vittu mä näitä nimiä musta. Mä tykkään tuosta niinku vasemmanlaitainen toi pikkukaveri, niin mä dikkaan siitä jotenkin, kun siitä tulee mun mielestä tulee semmoista, vähän jotenkin semmoista vanhaa sitä kehonrakennustyyliä tulee mun mielestä esille jonkun verran. Mä tykkään myös. 80s, 90s. Jää niin, mä jotenkin tykkään tuosta ton niinku kanssa rakenteesta. Nick, mun mielestä Nick, kun mä katsoin sitä live-striimissä, niin se voitti aina tämän, mutta tässä se ei näytä niin hyvälle. Ehkä toi Raimi dominoi kuvakulma vähän sinne päin, Nick on kääntynyt toiseen suuntaan, Samsonille ei näy takaretta ollenkaan, se oli tässä. Yläkroppa on kaikilla tosi hyvä. Andrew Jackillekin toi rinta näyttää magia, tämä on kumminkin rinta sivulta poseeraus, niin pitää muistaa, että pitää poseeraa rintaa, että useasti jengi näyttelee sitä hauista liikaa tai jotain peittää se rinnan, että se nimenomaan tämä on rintaposeeraus myös. Kyllä mä sanoin, että kyllä Raimi voittaa. Raimi ja munkin mielestä joo. Kyllä, toi alkaa ihan vitu jäätä. Raimi otettiin aika päässä, tuli neljänneksi vissiin, vai viidenneksi. Okay. Se alkaa olla, että sitä on sakotettu, että sitten siitä ei, sä haluat, niin kuin, sä oot leijona, joka on tiputettu jo sieltä, niin älä nyt enää kiipeä. Vähän niin kuin sellaista poliittista säätöä varmaan siellä mukana. Ne. Katsotaan sitten Raimi poseeraa siellä. Okei, nyt on paikalla. Aloitetaan vasemmalta. Ihan järkyttävä kireys. On. Perse, takareidet, alaselkä.
ei tuohon voi pakkaa enempää lihaa. Toi on, että tuo jako on puolesta tuohon. Ei se on siinä niin kuin kyllä. Siinä mielessä. Nick Walker, ihan järkyttävä tuo hauikset, takareisi ihan vitu säikellä, perse kireä, poseraus hyvä, pohkeet on hyvin, massa on. Tätä ei jää uupua mun mielestä selästä kyllä. Niin kuin. No vähän, onko se, ei kyllä se pitää sen poseroksen siinä, kyllä se siinä. Mm. Mutta en mä tiedä, kyllä tämä selkä on kova, varsinkin kun menee tuon leveäseen selkään, mutta tota, jos sä vertaat Samsoniin sitten. No Samsonilla niin on kova kyllä. Se, joo, mutta se selkä häviää. Siinä näkyy takareisi hyvin, mutta se pakara ei ole kireä. Et niin. Tämä on sitten semmoinen, että tämä on niinku tosi tasapaksu, tosi kiva flow kaiken kaikkiaan. Et täällä on tämmöisiä boing, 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 boing muualla, tiedätkö? Kyllä. Samson on kaikista tasapaksu siinä, se semmoinen pehmeä flow. Mutta se ei ole isoin eikä se ole kirein tässä nyt. Niin. On toinen kyllä kans, niinku, että ei tosta hirveästi. Itse asiassa, kun mä katson tätä, niin Big Reimi näyttää melkein parhaimmalle. Ainakin yläkropan puolesta takareisiä sen jännä. Mä kiinnitän itse just noihin jalkoihin eniten huomioon. Ja sit mä mietin, että onko se sitä tavaraa isketty niihin jalkoihin niin saatanasti, että se, ne on niin turvonneet, koska huomaa, että joissain noissa poseerauksissa niin ne vähän jää. Siis ne on, kun on sellaiset tuntuu, että ne on sellaiset saatanan tunkit sillä siinä. Niin kuin, että se rintasivulta oli vitun kova. Siis se oli oikeasti kova. No, shoutout vielä. Shankovida, aika kova tää. Joo, no mä katsoin just ihan samaa, että se on kyllä niin kuin oikeasti. Se pistää hanttiin ikinä sen selän paksuudessa tai lihassa. Kyllä. Kyllä niin kuin, itse heti ensimmäisenä mä kiinnitin siihen ja jälleen Reimiin on niin kuin huomioon eniten. Itse asiassa nämä kaksi jää. Niin kun, nämä tuumat kaverit jää tässä kyllä aika paljon. Kyllä Reimi varmaan, niin kun, niin. En sitten tiedä paljon tuolta sakotettu noista takareisistä, ne lohkee yhtä uraa. Kyllä. Poseerausjuttuja varmaankin. Niin. Jotenkin kun mä katsoin sen live-striimin, niin se oli paljon selkeämpi. Tai okei, tämä on perjantai. Mä käytän sen lauantai-striimiin. Joo. Nyt tulee ojentaja. Vittu, toi on kyllä kova. Toi Reimi on kyllä kova, vittu, tosta oikeasti noista. Toi alakroppa on kyllä niin hieno. On, tässä. Ihan, on. Mut vähän toi pakki jätättää nyt tossa kohti. Huomaa niinku Reimille. Nick Walkerilla on kyllä aika hieno toi. Silloin kyllä toi on. Syy. Vaikka se on mutantti, se keskivartalo pysyy, ja se keskivartalo on koko ajan, tiedätkö, semmoinen tiiliskiveä. Kyllä. Samsonilla on vähän tuommoinen, no takareisi puuttuu, piilotellaan. Kyllä. Tämä on vähän hassua, koska mä kannatin Samsonia. Nyt kun mä katson tätä tälleen, niin tässä se ei näytä siltä, että se pitäisi voittaa todellakaan. Joo. Pysyis nyt vittu paikallaan. Okei. Okay. Mick Walker, mikä noissa jaloissa? Joo, siellä on suonikohjuja ja tällaisia. Mutta miksi nuo jalat mun mielestä on näyttänyt Nick Walkerilta paremmilta aikaisemmin? Ja sitten jotenkin toi, niinku, jos sä vaikka katsot Nick Walkerin jalkoja ja Reimin jalkoja, niin se on kuin lapsi ja isä. Niinku, se on ihan eri kategoria. On. Samsonille ei lohkee mitään tässä. Miksi tämä on näin paskan näköinen tässä? Tämä on kumminkin abs and ties. Absit huomat löysää, sä huomat pehmeitä täällä. Kyllä. Et sä näe pehmeitä täällä.
Näet sä mun hiiren muuten tässä koko ajan? Joo, näin. Okei, okay, hyvä. Tuolla on myös vähän pehmeät, eikö se jännitä vaan kunnolla? Tuo on vähän semmoinen, että tuossa huomaa, että se ei, okei, ei se ole läski, niin kuin emme sitä sanota, mutta puhutaan, että kun puhutaan ultimaattisessa kirjallisessa, verrataan niin tämmöisiin suonien ja lihassäikeiden näkyvyyttä, niin tuossa huomaa, että tuo on vähän jäänyt pehmeäksi, vetiseksi. Niin kuin. Joo, kyllä se huomaa, joo. Keskivartalo, jos katsoo niin kuin leveydestä, niin Jean-Claude Riddell on itse varmaan leveämpi sen pituuteen nähden, koska varmaan niin kuin leveydessä, tiedät sä. Kyllä. Andrew Jack, tosi pieni keskivartalo, ihan hito upea. Et jos jonkun keskivartalon halusin, niin se olisi tämä numero 4. Kyllä. Siinä on sellaista old schoolia vähän niin kuin. Joo. Kyllä, en mä tiedä, kenelle sitä menisi. Amps and Ties poserauksen puolesta mä sanoisin Reimi, kato nyt noit vitu pölkkyy, mutta se voi olla, että ne sakottaa sitä, että sen ojentaa, ettei sitten mätsää tohon tai jotain. Niin. Hei, mä käyn hakemaan ihan nopeasti kahvi. Joo, käy ihmis. Käy kuusella, jos tarvii olla break. Joo. All right, sitten jatketaan. Joo. Okei, okay, sitten katsotaan. Most muscular taitaa tulla. Jep. Tässä nämä vaihtelee koko ajan. Mm. How do you fucking judge this, you know? Okei, käydään yksi kerralla. Aloitetaan vasemmalta, sitten kerrotaan ne backiin. Joo. Jean-Claude Riddell. Vähän huono. Tässä se mun mielestä, tämä on hyvä. Tämä on mun mielestä hyvä, koska se peittää, just että sä näet kainaloiden alta sitä lihaa. Niin jos sä katsot Nick Walkerin, niin siellä on sama, että se on täynnä. Kyllä. Pihvi. Se, mitä Nick Walkerin pitäisi tehdä, niin sen pitäisi tuoda mun mielestä käsi lähemmäksi. Niin että pitäisi. Se piilottaisi sitä keskivartalon leveyttä. Ja se olisi illuus, että se ei ole niin leveä sieltä. Näyttäisi vaan ne vatsapalikat ja kädet vielä vähemmän yhteen. Että se on vähän liian tollainen aukimainen. On. Samson. Mä luulen, että tämä on hyvä poseraus. Että se on tosi pyöreä, hyvä flow. Keskivartalo näyttää pienelle, se näyttää isolle lihaksikkaalle. Katsotaan, tekeekö se seuraavaksi, vaihtaako Samson poserausta. Että vetääkö se kädet niin kuin eteenpäin. Kun eikö tämä ole, niin kuin, onko se crab? Se on crap-poseraus, onko tämä nyt rapu? Mä en tiedä, miten se rapu aina sanotaan, mutta katsotaan, nyt tulee. Niin. Kyllä tuossa mä tykkäsin ehkä enemmän. Tämä on huono. Niin. Näyttää laihalle. Okei, sitten katsotaan Andrew Jack, 4. No tässä jos katsot Andrew Jackia ja Big Raimi, niin tämä aika rumasti pesee lihasmassalla vaan. Mm. Se on niin hauska tuo Raimi, kun se on niin kuin, se on aina sellainen chilli. Siis se on sellainen, että se on rauhallinen ja sillä ei ole mikään kiire mihinkään. Ja siis se on niin kuin... Tiedätkö, mikä yksi juttu? Siis jo mä tykkään tuosta, että se on mukavan oloinen ja good sportsmanship ja tällaista. Tiedät. Se ei todellakaan vihaamassa ketään. Mm. Et siellä on hyvät käytöstavat ja näin. Ja tämä on tyhmä juttu ehkä, mitä mä sanon, mutta mitä mä nyt kuulin tuolta toisesta podcastista ja ihmisistä, jotka tunteita, niin Remille on vähän niin kuin annettu aika paljon niin kuin rahaa, että siellä on maksettu toisaan, että okei, me odotetaan sut, me hoidetaan kaikki, että sun tehtävä on vaan niin kuin olla ja tehdä. Se on vähän niin kuin, se on geneettinen friikki oikeassa paikassa ja sitten sille tullut vähän niin kuin isot sponsorit sinne taakse ja lähdetään puskemaan sua nyt, niin kuin, tehdään susta formula-auto. Tiedätkö? Se on vähän semmoista, niin kuin, että jos vertaa vaikka sitä rakennustarinaa vaikka Dorian Yatesin tai Kai Greenin, jotka on tullut vittu vankiloista, tiedätkö? Ja niin. Niillä ei vittu ollut vanhempia, ne oli orpolapsia.
tai vaikka tai näitä Ramon Ginoja, jotka tulee tämän vittu faveloista, tiedätkö, niin kuin pahvilaatikkoasunnoista, ja miettii, että jos mä bodaan ja mä teen tämän, ja mä onnistun, mä pääsen seuraava paikka, mun elämässä paremmat tulot, ja pystyn tarjoamaan mun perheellekin paremmin elämässä. Tiedätkö, niin kuin, siinä on niin hieno tarina, mutta sitten taas toinen tulee sille, no joo, musta tuli maailman paras, ja mulla oli tuossa miljoonien dollarien budjetit joka vuosi. No sitten kun se on ollut semmoisessa paikassa, niin kuin just siellä, eikö se ole Dubai-huudeilla pyörinyt aika lailla. Niin... Tuolla toi Kuwait. Joo. Mutta sama aluetta joo. Mutta mitä niin kuin mun on pakko kysyä tässä näin, että tiedät sä yhtään, mikä tämä Heatin tarina nykyään? Lopettiinko se kokonaan sen kilpailemisen, niin kuin, että se ei enää... Joo, on se jotain comeback-juttuja selitellyt, mutta niin kuin, miksi? Mitä sulla enää saavutettavissa 8 olympia vai niin kuin, että hei, sä olet 7 kertaa, ja sä et ole enää nuori. Niin kuin, en mä tiedä kai... Mut mikä tämä Priisti-homma oli, kun Priististä on ollut niitä helvetisti niitä huhui, että se tekisi... Siitähän tuli joku Masters-olympia tuli takaisin tai jotain, mutta ei se pääse IFBC enää takaisin. Ja sehän nyt treenaa, se on aina hyvässä kunnossa, mutta silläkin on niskavaurio ilmeisesti, että toinen sen raaja ihan paska. Että se ei oliko se jossain autokolarista? Joo. Sitten sekin vähän sketsi, että se ei saanut sitten mitään hyvityksiä oikeaa. Joo. Mut mitä tälle on, mä en ole seurannut niin kuin siis silleen pitkiin aikoihin, mitä tälle Greenille on tapahtunut, tekeekö se vaan enää näitä show-juttuja ja se ei niin kuin sekään enää mitään kilpaile? Mä luulen joo, että siellä on, kilpailu jäi, taisi jäädä siihen yhteen olympiaan ja sitten kun se viimeiseksi ei enää päästetty sinne jonkun sopimusten takia, niin tota... Siinä oli niitä kaikki mitä kreippistoreja. No siis niistähän sitä, niin kuin, mä oon itse asiassa tosi hyvä, jos ihmisiä kiinnostaa Kai Greenistä, niin Generation Ironilla on elokuva, tosi hyvä, oon kattonut sen, niin tota, siinä selitetään aika paljon sitä, että miksi se jäi, miten se nyt transitio nyt sitten tekee. Oliko se kolmonen? Kai Greenistä on tehty ihan oma. Ai on? Mä voin linkkaa se sulle sitten. Ai vittu, mä haluan nähdä se. Mä dikkaan niin helvetisti Kai Greenistä meinaa. Mutta tota, joo, se on ihan hieno. Se on tosi hienosti tehty itse asiassa kanssa sitten se leffa. Ja siinä tulee aika hyviä fiiliksiä semmoista niin kuin, niin kuin, tiedätkö, kun sä näet, miten se nousee, mitä se on kokenut, että joutunut kertaan niin sen arvet, mikä se arpi sen naamassa on sun muuta. Niin okei. Okay. Eikö tuosta asiasta, niin kuin, sorry, kun keskeytän sua vähän väliin, niin mun piti kysyä tuosta, eikö tässä tehty tästä Yatesistäkin tässä vuosia takaperin, se Shadow? Samat tyypit teki. Onko sitä ei vissiin, sehän on kai vaan ostettavissa, eikö se ole, että sitä ei näe kai mistään, vai näkeekö se? Ostettavissa, joo. Joo. Mutta tota, joo, itse mä näin ne tekijät silloin, kun mä olin tota Espanjassa käymässä Dorianin kanssa. Joo. Niin. Dorian on yksi meikäläisen semmosia, mistä mä oon digannut aina ihan helvetisti. Että se on niinku noitten Arnoldin ja Savolaisen niinku siinä rinnalla, niin Dorian on ollut semmoinen, mistä mä oon tykännut aina ihan helvetisti. Sitten on tullut Kai Green ja... Joo, mulla on myös samat. Dorian, Kai Green. Kevin Levronin fysiikka oli mulla ykkönen. Se mä tykkään siis. Ja onko se Grand Prix 972, kun se vetää laulaa vielä sen, liikuttaa huuliin sen musiikin tahdissa, kun se tulee sinne lavalle, kun se vetää ne posteet. Sehän tota itse, se on sen oma musiikki. Se laulaa itse, sen laulaja. Niin on. Bändi. Niin sehän on siistiä, että se on ensimmäisiä kerrokentajia, jotka tuli lavalle ja soitti omaa musiikkia. Ja tämä on yksi semmoinen juttu, mitä mä halusin tehdä mun seuraavissa kisossa, että kun Mellu on laulaa ja Mellu tekee biisejä, niin mä halusin tehdä silleen, että Mellu rokkaa sen musiikin ja mä rokkaan sitten sen shown sitten ensi kisoissa. Niin, että se on semmoinen niin unelma mulla. Mutta joo, vähän. Ne on semmoinen. Mutta semmoinen, tiedät, sit on siisti. Mm. Siis joku merkitystä, tiedät, vähän enemmän ja fiilistä ja sitten kuulet sen sun. Niin. Mulla on itsellä, ja tota, niin, Greenis mulla on ollut aina se, että minkä takia mä oon tykännyt siitä, niin se sen show, se oikeasti se sen esiintyminen, siis se on jotain aivan vitun mieletöntä, käsittämätöntä, se, se kaikki vapaa-ohjelmat ja kaikki. On silläkin vähän niitä eriskummallisia jotain juttuja ollut, niin kuin, että milloin sillä on se maski naamalla, mutta
on niin kuin, hieno, no taide, no, se on taide. Niin on, siis kun sehän on taiteellinen. Sillähän oli se joku, sillähän tuli se joku oma sarjakuvakin. Joo, sarja. King Kai. Joo. Ja sehän oli, eikö se ollut Stranger Thingsissä, sehän oli siinä yhdessä kaudessa, olisi kakkoskaudessa. Älä spoilaa, mä en ole kattonut. En mä spoilaa mitään. Se on vaan muutamassa jaksossa. Se on jossain muutamassa jaksossa. En mä katso, kun mä en ole itse, mulla on itselläkin Stranger Things. Mä oon ykköskauden kattonut ja kakkoskautta mä aloitin nyt vastikään kattomaan. Mä en ole niinku itsekään sitä kattonut ollenkaan. Onko se muuten niinku hyvä? On, siis kyllä mun pitäisi katsoa, siis kun mä olen ihan kasarifani. Ja mun olisi oikeasti pakko katsoa se, koska siinä on niin paljon siis sitä kaikkea makeet 80-lukua siinä. Onko se 80-luvulle sijoittunut se? Siis Stranger Things on tehty silleen, että sehän on, se sarja on niin kuin 80-luvulla vähän niin kuin sijoittunut. Joo, okay, cool. Joo. Et se on niin, siinä on kaikki ne vanha-aikaiset kasarimusiikit ja kaikki. Siis se on ihan vitun makeasti toteutettu. Joo. Siis oikeasti. Joo. Okei, okay. Random kysymys. Sä oot aikakoneen. Sun pitää päättää, mihin sä meet nyt. Sulla on tunti aikaa olla siellä paikassa. Mihin sä meet ja mitä sä teet? Go. Menisin Elviksen ensimmäiseen isoimpaan konserttiin, missä se sai ihmiset sekaisin kappaleella Trouble. Mä menisin 90-luvulle ja mä yrittäisin mahdollisimman nopeasti mennä laittaa mahdollisimman paljon rahaa Microsoftin osakkeisiin. Mulla ei ole, mä en ole ajatellut rahallisesti. Okei, okei, okay, okay, unohdetaan toi. Joo, siis kun mulla on ollut aina se, että mä oon niin, niin henkeä vereä Elvis-fani. Mä idolisoin sitä niin helvetisti, ja mitä kaikkea se on saavuttanut, ja mitä kun se on itse kasvanut niin kuin köyhässä perheessä ja kaikkea, ja miten se on arvostanut itse köyhiä, ja siitä, mitä se lahjoitti 24 köyhälle vitu Cadillacit. Ja mun mielestä magein story on se, että kaveri on niinku tulee autoliikkeessä tulossa, se huomaa, että tumma nainen, musta nainen katsoo ihan uudehkoa Cadillacia niinku näyteikkunasta, autoliikkeen näyteikkunasta. Sitten Elvis sanoo vaan tälleen, että eikö ole rouva hieno auto? Sitten se on se, että on. Elvis vaan antaa avaimet, se auto on nyt sun. Vittu, se oli, sit tuli niinku niin kylmätti, että sä väreet silleen, ja se ilo, mikä näkyy sen naisen naamalla. Ja toinen story, mikä oli kans mageeta, kun Elviksen bändistä, kitaristi vai basisti, niin tuli aina fillarilla harkkoihin. Ja sitten Elvis sanoi, että millä sä tuut tänne aina? Että tuut sä aina fillarilla oikeastaan? Joo, tuun. Elvis heittää silleen oman Cadillacin avaimet ja sanoi, että tuu muuten enää, että tossa on sun uusi kärry. Paljonkaan se niinku oli, niinku, jos miettii, niinku rahallisesti tai taloudellisesti, paljonko silloin oli kokonaisuudessaan, niin kuin, jos vertaa niin kuin maailman rikkaimpia, että kuinka, missä määrin se niin kuin meni? Oliko silloin, vai oliko sellainen niin levyyhtiöllä kaikki ne rahat vai miten ne on? Niin kuin... Parkkerihan oli ihan kusipää. Parkkerihan piti pantissa aika helvetisti niitä Elviksen rahoja. Ja kannattaa katsoa, että jos ei muuten silleen dikkaa. Mutta mikä tämä nyt on tämä... Mikä vittu se oli, Austin, mikä helvetti se on se, mikä nyt näytteli sitä Elvistä, tämä jätkä, mikä nyt vissiin, Oscar Gaalahan taisi mennä just, mä en tiedä saiko se Oscareita siitä roolista, mutta se jätkähän ei näyttänyt Elvikseltä yhtään, mutta oikeasti se oli saatu joihin kohtauksiin niin Elviksen näköiseksi, ja se jätkä teki niin oikeasti elokuvadebyytin roolilla, että sehän on 15 vuotta, kun se oli harrastanut musikaalijuttuja, ja se harjoitti sitä Elviksen roolia, kun se oli 5 vuotta. Ja se oli pahin korona-aika, kun ei saanut hirveästi liikkua mihinkään. Se joutui olla yhdessä vitun huoneessa ja harjoittaa sitä Elvis niin kuin hahmoa ja roolia. Se kertoi siitäkin esimerkiksi, miten se harjoitteli Elviksen naurun. Että kun se meni tuonne jonnekin yleisölle, että se paikassa yhtäkkiä alkaa nauraa samalla kuin Elvis ja jengi tsiikaa, mitä vittu toi tyyppi duunaa, täällä on kuulokkeet korvilla. Ja sitten kun siitä otettiin yhdessä tuommoisessa haastattelussa, sanottiin silleen, että voisit sä niin kuin näyttää meille, kun sä esität Elvistä, siis kun sä saisi puhua ihan täydellisesti kuin Elvis. Se oli kuunnellut Elviksen semmoisen jonkun radiolähetyksen, kuunnellut sen radiolähetyksen läpi ja monta kertaa, ja sitten se oli vaan silleen, että hän pitää tehdä tämä niinku ihan täysin niinku identtisesti, ja sitten se yhtäkkiä alkaa vaan siinä yleisökuuntelemaan, ja sitten se alkaa vaan puhua kuin Elvis siinä niinku radiolähetyksessä.
kaikki on silleen wow, että siis se oli ihan, siis ihan ilmiömäinen kopio Elviksestä. Ja se lauloi kaikki ne kappaleet siinä leffassakin, niin se lauloi itse se näyttelijä. Okay. Et siis mä voin sanoa, että se ja se leffa kannattaa tsiikata, vaikka ei tykkäisikään Elviksestä, mutta siinä niin kuin näkee sen rock'n'rollin kuninkaan kunnolla sen koko tarinan ja siinä tuodaan se Parkeri kunnolla esille, okay. mitä näytteli Tom Hanks, joka teki oikeasti kans kovan niin kuin roolisuorituksen. Siis se oli saatu niin hyvin. Tom Hanks on mun lemppari näyttelijä. Mäkin tykkään. Tykkään, että kannattaa katsoa kyllä, niin kuin mitä mä taisin viimeksi mainita, niin toi Tom Hanksin uusi pätkä, Man Called Otto. Se oli kova, se tuli just vähän aikaa sitten leffoissa. Niin aika leffoissa varmaan, joo. Ai, se on hyvä vai? Siis se on hyvä, se on oikeasti hyvä. Okay. Kannattaa tsiikaa. Ja jos sä tykkäät oikeasti Tom Hanksista, mä veikkaan, että sä tykkäät sit leffasta. Joo, no kun mulla oli just taisin puhukin sulle vähän semmoinen fiilis, että pitäisi päästä ainakin käymään jossain niin kuin lomalla tai päivän lomalla, vähän tehnyt tässä omassa yhdessä pienessä huoneessa töitä pitkään, niin voisi käydä katsoa leffa ja pitää date nightin muujan kanssa, voidaan katsoa se sitten. Kyllä, kyllä. Täällä on hyvät leffateatterit Tampereen kanssa. Okei. Pari kertaa käyty. Palataan nopeasti vielä kehorakennuksi, käydään toi top 3 läpi vielä. Joo. Nyt Reimi ja Clarida tiputettiin, eli isoin ja pienin tiputettiin pois. Joo. No niin, anatominen edestä. Kato, tiedätkö, tästä mä en tykkää. Mitä mieltä sä oot, kun sä katsot itseäsi peilistä? Okei, me ei olla symmetrisiä, mutta mua aina ärsyttää, kun mä näen vähänkin epäsymmetriä, jos mä teen vaikka talleen. Ja nyt jos sä katsot vaikka näitä, niin on kaikilla oikea olkapää on isompi. Niin. Luonnollisesti. Niin on. Siis, se on tosi pahasti. Yrität sä itse tasapainottaa täällä se, ja me molemmat tiedetään, että se tasapainottaminen tarkoittaa sille, että sä injektoit vaan toiselle puolelle. En ole nyt, että mun pitäisi oikeasti keskittyä siihen kunnolla. Mua häiritsee esimerkiksi selkäposeeraukset itselläni, ja mä myös huomaan sitä, että siellä on aika moista kireyttä, että mun pitäisi käydä avaamassa niitä lihaksi. Mulla on toi ihan koko ajan sen mukaan. Joo, ja mä sanoin just mun Mimmille tuossa noin, että oikeasti, et koska se voisi vetää lihasvasaralle esimerkiksi tuon mun selän. Etkö mä oon viime aikoina aika paljon hieronnut sitä ja tälleen. Sitten se sanoi mulle tänne, no saatan sä itsekin hyvin, että sä aina itse, että sä ikinä pyydä mua niinku hieroa, että sä hierot aina itse kaikki sun reidet ja kaikki. Niin no jo selkää vähän eri asia. Hei, luuletko sä, että mä vittu taivun mun kädellä tuonne selkään silleen ja nakutaan siltä niinku. Joo. No kyllä meillä on itse asiassa, mä oon koulutettu hieroa, mulla on hiertopöytä täällä. Semmoiset kuppauspallot, mistä jää tämmöisiä ihmepallon jälkeen, niin kuin saattanut näkee jo. Vaan hierota vasaraa käytän melkein joka päivä, varmaan niin kuin 5 tuntia viikossa, vedellään kyllä, että se on ihan jatkuva suurossa, ja se on niin läpipuhki käytettykin jopa, ja bambutikut, kaikki löytyy meitsiltä, että meitsi on tosi iso. Mä käyn about 6 tuntia tällä hetkellä kuukaudessa kehohuoltoon, siellä niin kuin faskiavauksia,
Mä aikoinaan silloin, kun mä asuttiin siellä toisella paikkakunnalla, niin mä asun yhden manuaaliterapeutin naapurissa. Meillä on joku diili, että 10 tunnilta, mitä mä maksoin sille, tiedät sä. Mä kävin joka toinen päivä 2 tuntia. Ja se oli paras manuaaliterapeutti, mitä mä ikinä. Edelleen, aina kun mä menen siihen kaupunkiin, mä buukkaan 2, 3, 4 tuntia sille aikaa. Se on ihan vitun velho. Se aina taittelee mua ja saa mun auki ja se kattelee mun posarauksia. Sitten tekee muutoksia. Nyt kokee tehdä toi posaraus. No niin, nyt se leviää enemmän. Se on tosi taitava siinä. Se oli ihan ylivoima, niin kuin tiedät, työkalu jossain niin, kisaprepillä. Niin. Mä poltin vaan paukut ja menin sinne ihan vitu kassalla vaan. Ja 2 tuntia se siinä veivas mua. Ja sitten kaiken näköisiä harjoituksia tehtiin. Se opetti mua tekemään vakuumia ja kaikkea. Se, niin kuin, kaikki semmoisia niin kuin alkuperäiskansalaistakin juttuja vähän niin kuin näytti kaikki kikkoja täältä niin kuin heimoista. Niin, niin siinä mielessä oli siisti juttu. Miksi me karataan tämä aihekarkka? Me ollaan ihan vitu 2 ADHD:tä tässä. Kyllä, kyllä. Okei, etuanatominen. Tässä näkee, mun mielestä tässä näkee parhaiten sen. Jos sä katsot oikeanpuolimasta ja oikeanpuolimainen voitti, se ei ole kirein, se ei ole isoin, niin kuin brutaalit lihasmassalta. Tässä on painavin kyllä, se on kaikista painavin, mutta niin kuin freimin puolessa se ei ole isoin. Nick Walker täyttää enemmän se freimiä. Kyllä. Se on niin kuin, se on niin kuin Super Mario. Muistatko Super Mario-pelit, jos sä vaatit Mario Kartin, niin Super Mario on niin kuin 3 nopeutta, 3 kääntöä, 3 painoa. Sitten on se K-paikko, painavin ja hitain, tiedät, sitten olisi 1 nopea, mutta kevyt. Niin Super Mario on just se, joka on niin kuin tasa hyvä kaikessa, tiedät sä. Kyllä, tämä on kyllä. Super Mario, ja Super Mario on voittanut. Tämä näyttääkin Super Mariolle, kato nyt. Ai jumalauta. Mutta se, niin, tämä, en mä tiedä, katsotaan seuraava. En mä sano, siis mä kannatin tätä oikeammanpuolimaista, mutta mä vaan sanoin, että, niinku, että kun sit taas, missä, mikä on se kriteeri, mistä ne pisteet tulee. Tämä oli 1 pisteen ero näissä kaikissa, että se oli melkein, että kuka tahansa olisi voinut voittaa. Okei, nyt toi keskivartalo näyttää aika upealle tuosta Andrew Jackilla. Kato tätä. Tämä on niin näyttää, tämän, takia se, niin tämän takia se kääntää twistaa, koska saa sen keskivartalo näyttää tuolle. Sä saa sen jalat vähän levennettyä. Kyllä. Sen haukset näyttää vähän huonolta. Se posaraa mun mielestä huonosti haukset. Pitäisi tuoda enemmän niin kuin kiinni, koska nyt se niin tekee näin. Tuosta enemmän tälleen, niin se on sen kyllä, huippuun. Kyllä. Niin, mutta tästä, tästä näistä 3, niin kyllä mä sanon, että tuolloin täällä keskimmäisellä niin on mun oman silmääni niin on sellaista niin kuin, kans vähän sellaista old schoolia. Mistä mä dikkaan, koska se old school vähän niin kuin se tuntuu, että sitä aletaan unohtaa, niin mä dikkaan näitä just tällaisia kehonrakentajia, jotka vielä tuo sitä jollain tavalla niin kuin esille. Sanois nyt, kuka on tämä kehonrakentaja, mistä olympia, joka kuoli, 2018 olympia, kun se oli tuolta Sean. Roden. Roden, niin joo. Eikö Rodenin näköinen? On vähän joo, on. Sitten taas katsoo Samsonin, niin se on, jos vertaa vaikka jalkoja, näiden kahden jalkoja, niin Samsonilla on ihan eri tason jalat, ihan niin kuin seuraava kategoria, se on 10 kiloa painavampi selvästikin niin kuin alakerrasta. Se on vähän pehmeämpi. Latissimus selvästi paljon isompi, paljon enemmän vielä tilaa täältä kuin Andrew Jackillä. Kädet on molemmilla aika paskat, siis niin kuin esiintymisen puolesta. Tämä on hyvin esitetyt hauikset. Tällä niin kuin savulainen, oikein tuon savulainen hauis. Tämä on silleen, että mä en oikein tiedä, miten näitä hauiksia näytetään. Niin kuin, että kyllä. Se on jotakin pieniä juttuja, miten pitäisi, mutta se voi olla, että keskittyy niin monen muuhun, että sitten joku olkanivelen kääntö niin saattaa jäädä vähän. Kyllä. Kuka voittaa sun mielestä tämän? Kyllä mä melkein antaisin Nick Walkerille. Kyllä mä niin kuin Nick Walkeria tässä koko ajan tuntuu, että mä oon kytännyt sitä, niin kuin, että kyllä se tämän voi. Tämä on kumminkin hauisposeraus. Niin pitää muistaa, mikä se lihas siinä nimityksessä on, vaikka se nyt on pieni osa sitä kehoa, että katsotaan sitä kokonaisuutta X:ää ja näin, mutta mä jotenkin kumminkin, että aina jos puhutaan jostain lihaksen poseeramisesta, niin se nyt pitää näkyä siinä, että sä et voi olla niin kuin tehdä absent highs, olla näyttämättä sun reittä. Niin, kyllä.
Toi kun on robotti, toi Nick Walker. Se vaan ei, mä katsoin, siis mä mietin oikeasti, vittu toi olisi niin hyvä oikeasti Terminaattori. Jep, siis, kun on tuonne Terminaattori. Tiedätkö kuka muu teki Terminaattori-tyylistä poseeraamista? Doria Yates. Sehän oli ainut, sehän kylmä. Ja muut ihmiset ei voi, jos sä oot tyhmä, se on niin kuin tosi tylsä näköinen. Sun täytyy olla sehän Terminaattorin kulmikkuus, semmoinen massa, että sä voit sen tehdä. Jos ei sulla ole sitä, niin se Terminaattori saa sut vaan näyttämään vitu jäiselle. Kyllä. Et se on semmoinen persoonallisuusjuttu oikein mun mielestä. Tää on huono. Mä en ymmärrä, miksi Nick Walker poseraa tälleen ton. Tää on niinku hölmön näköinen tää, mitä se tekee käsillä nytten. Se saisi myöskin pienennetty sen keskivartaloon, jos se laittaa sen kädet tuohon eteen ja se painaisi niinku näin. Huomaat, kyllä, sä kaksi niin muuta. Niin se painaa keskivartaloa pienemmäksi, jolloin saa X:n. Tää niinku oikein niinku levittää sitä. Kyllä. Tää on niinku huono. Tässä se hävii tämän posarauksen. Sen ihan vaan huono posarauksen takia. Mä luulen, että tää on Samsonin poseeraus, koska tää on leveä selkä edestä. Tää on ainut, ei näillä näy latissimus. Tuollakin on aika surkeasti näkyy. Mm. Samson on ainut, jolla se näkyy, niin mä antaisin se sille, vaikka kireys nyt paljastaa tuosta mahasta. Että... Mm. On toi kyllä toi Nick Walker, on kyllä vittu makuun. Ai, tää on kyllä Nick Walkerin poseeraus. Tässä sä huomaat kireyden takareisi perse. Kireyden vielä massalla vielä. Ei näillä ole kummallakaan mitään ylitse Nick Walkerin, ei mikään. Tässä näkyy pohkeet, tummat miehet ottaa vähän pataa niissä. Kyllä. Tosi hyvä. Kato kuinka niinku paineinen toi Nick Walker on tuolla. Niin. Järkyttävä toi. Toi on kato tota. Tuossa tulee vähän sellaiset savolaisen massat kyllä tulee mieleen jotenkin. Toi käsi, toi hauista, niin se savolaisen. Kyllä, musta. Kyllä. Hei ihmiset, jos halutaan nähdä Marko Savolaisen podcastissa, sille pitäisi järkkää läppäriä ja kameran asetukset, jos joku haluaa auttaa tässä ja voi toimittaa Markolle lainaksi ja laittaa asetukset kuntoon, voidaan jutella siinä samalla muutamat minuutit, niin hit me up vaikka Instagram DM:ssä, niin järkätään, niin Make pääsee podcastiin meissä joku ilta. Se olisi kova. Olisi, legenda. Kyllä se tulisi, siis me puhuttiin Maken kanssa siitä jo, mutta kun se on silleen vehkeetä ja kukaan nyt saanut sitä järjestettyä, niin jonkun pitäisi vähän oma-aloitteisiä jeesaa. Et laittakaa IG-koodi, jos haluatte jeesaa tämän suhteen. No niin, sitten katsotaan selkää. No niin, ei tässä. Mä katsoin. Joo, mä katsoin just samaa. Ei mitään. Se tuo hyvin reiden, takareiden esille tuolta noin ja noin hauikset ja... Selkä ihan next level. Selkä ja kaikki, kyllä. Pakara. Ei pohkeet, ei, noin ei voita missään tässä. Ei mitään millä noissa voittaisi. Forkuista lähtien. Jep. Mä tykkään Samsonin tosta poseeraustyylistä, että se vähän panostaa siihen vaihdokseen, se transitio. Mm. Okei, hävii massoista tosi paljon, sori, sä tiput pois. Samson vastaan Nick, takareisi, puupuu, pakarkireys, puupuu, massa, selkä on isompi. Mm. Mutta jotenkin näyttää vaan, että Samsonilla tulee tuo selkä tulee mun mielestä jotenkin upeammin niin kuin esille. Keskiselkä vai? Niin keskiselkä, niin nimenomaan. Katsotaan vähän, kun ne liikkuu. Miten se näyttää, kun ne liikkuu. Koska me ollaan vain yhdessä freimissä äsken. Me kuitenkin elää ja liikkuu tässä vähän. On se mun mielestä sen keskiselkä oli. No pikkusen joo. Jos olisi kireempi, niin se tulisi vielä enemmän esiin. Kato. Se jää vähän siitä kireydestä myös vajaaksi. Kyllä. Okei. Tämä on kyllä hieno. Mutta tämä riittää, tämä meinaa. Jos sulla on kyseessä on ojentaja sivulta poseeraus, no näytä se ojentaja. Älkää vittu. Mä mietin just tuota samaa, että miksi käännyt tolleen noin vittu. Tämä on ojentaja niin kuin... sivulta, tämä ei ole vatsatreisi. Mm. Tämä on ojentaja sivulta. Mä ymmärrän sen, että tässä vaiheessa, jos, ei kun tuleeko nytten, ja kun nyt tulee vatsatreisi, kato, mä teen kisoissa sillain, että mä teen sen ojentajan tälleen sivuttain, näin.
Ja sitten kun tulee vatsat ja reisi, niin sitten mä käännän jalan ja mä pidän sen ojentajaposadaksen ja näytän reittä. Ja mut mä pidän sen ojentajan. Ja sitten mä avaan täältä ja käännyn kokonaan näitä vatsat reisiä. Eli mä teen semmoisen sivuposerauksen siihen. Niin kun se, mä teen niin, poserauksen, niin. Lyhyen poserauksen siinä transitiossa. Kun monet on silleen, niin mä pidän se shown koko ajan, kyllä, kattokaa mua. Sillain. Niin tämmöiseen tilanteeseen toi sopii, mutta ei mun mielestä, niin kun, te arvioidaan sitä poserausta, niin sä oot siinä vähän niin kuin väärässä poserauksessa, niin kuin omassa välimalliposerauksessa. Että... Kyllä. No nyt kun Big Raymin jalat tippu pois, niin Nick Walkerin jalat ei näytä pienille tässä. Ei, ei. Ja kyllä mä... Kyllä mä edelleen Nikistä jotenkin niin kuin... Se tuo tosi hyvin kato, esille. Siis kyllä mä melkein sanon koko ajan, että Nick Walker. Mm. Mä luulin silloin, että Nick voittaisi. Et mä en sitten tiedä, onko sitä sit sakotettu jostain suonikohjusta vai mistä, mutta tää on mun mielestä niin kuin, kyllä se voittaa eniten poserauksia. Kyllä täytyy olla noin suonikohjut, mistä sitä on saleen sakotettu. Ei. Että tota, niin ei tuossa oikein mitään muuta selitystä. Tai, niin tai sitten mä oon kuullut myös sitä, että ne vertaa, kun on samat tuomarit olympiassa näissä, niin ne vertaa myös edelliseen kuntoon. Eikä jos Nick Walkerilla oli ehkä isommat reidet siellä olympiassa, koska ne jatkoi olympiasta suoraan tähän, niin ei saanut offia välissä, ne on vaan pitänyt kisakuntoon, niin siellä alkaa surkastua, tiedätkö, jos alkaa reenit vähän löysääntyä, kun alkaa olla vähän väsynyt kisakunnossa, niin sä tiedät, miten se lihas sulaa siinä vaiheessa, että sä enää pääsi siihen. Samaan, niin se voi olla, että siellä on vaikka jalat vähän sulanut tai ollut joku loukkaantuminen tai tulehdus tai jotain, mikä on estänyt sen reenaamista siinä vaikka. Ja jalat on surkastunut vähän, koska mun mielestä noin Nikin jalat ei ole ollut noin niin pienet. Tai sitten se yläkroppa on vaan kasvanut niin paljon, että se näyttää niin. Jalat pienet. Mutta niin kuin aikaisemmissa vuosissa, niin siinä voi olla jotain tällaista myös, että mistä sitä sitten ehkä sakotettu. Kyllä. Ehkä. Koska mun mielestä tämä näyttää koko ajan niin kuin Walker voittaisi. Mä laittaisin se koko ajan voittoon. Kyllä, kyllä. Ja okei, sitten on vielä tämä kaksipäiväinen kisa. Emme katsota päivän ykköstä nytten. Et seuraavan päivän nämä kaksi muuta saat olla sitten kireempiä ja tasoittaa tilannetta. Joo. Koska mekin tiedetään se, että se on, jos kahdessa päivässä se kunto vaihtelee aika paljon, niin kuin sama kisakunnossa. Niin... Vittu noin Nick Walkerin kädet on kyllä tykit. Oh, on. Niin, kyllä tuo niin hyvin tuon oikeasti tuon takareiden. Ja toi, niin kuin, se kokonaisuus on niin saatana upea tässä poserauksessa. No kyllä toi on tuplat. Ei tuossa niin mikään osa-alue näytä huonolle, että se on vaan niin kuin, nyt, tai niin kuin epäsopusuhtaiselta. Että mä sanoisin, että tässä vaiheessa se on vaan, niin kuin, että siitä lihaksen muscle bellystä, siitä mallikkuudesta. Niin kuin, kyllä. On toi kyllä vitun kova. On. No kuka on sun mielestä ykkönen kehonrakentaja? Niin kuin ihan kaikkien aikojen, niin kuin, jos sä sanot niin kuin kunto, jos sanot, mikä on niin kuin kaikista paras? Tänä päivänä vai ylipäänsä? Maailman historia. Mä haluan näyttää sulle mun kehorakennusmotivaatio. Miltä mä haluaisin, niin kun mä rakastun kehorakennukseen, mikä oli mulle niin kun kaikista hienoin? Joo. Niin, tän videon mä oon nähnyt varmaan joku 1000 kertaa. En valehtele. Siis ihan, tää on semmonen, että... On tullut katsottua muutaman kerran. Miten tämä toimii tämä koko näyttö tuolta? Mutta ehdotolleen pari old school jutusti on kyllä tänä päivänä meikäläiselle niinku tämän päivän semmoisista old school tyyleistä, niin kyllä Bumsteadista mä dikkaan ihan helvetisti. Mä sanon, että se on ylihypetetty. Niin. Siis... Se on voittanut jokaisen ylivoimaisesti. Mä en ole mitenkään sanonut, etteikö se olisi saanut voittoa. Ja on ihan hands down voittanut.
Mutta se malli, ne lihaspyöräys, ne jalat on mun mielestä silleen, että se vastuslateraalissa on vähän sanomaton siellä. Se ei ole niin vähän sen röpölöisen näköinen se iho. No hieno ne poseeraukset kyllä, hauikset näyttää vähän sellainen, ei ole mun mielestä niin, kun mä puhutaan pyöräyksiä, minkä mallisen ne lihakset on. Kyllä. Uskomaton fysiikkahan se on, ne poseeraukset, kun se poseeraa, se vaan räjähtää, tiedät sä. Mutta sä ehkä ymmärrät, kun sä katsot tätä, niin mä tykkäsin. Oon mä, siis kun mä oon oikeasti, mä sanon, että LeBron on yksi mun suosikkeja, mä dikkaan LeBronista ihan helvetisti, ja kaikki sen poseeraukset, ja nämä, ylipäänsä näissä joku näissä treenivideoissakin, niin näissä on se omanlainen tunnelma. Ja tämä on se, miltä mä halusin näyttää. Tämä on niin kuin, jos joku kysyy miltä, niin tässä. Tämä on kyllä niin kuin, että... Ja siis tämä on muutenkin ihan käsittämätön äijä, kun miettii, että miten se räjähti niin kuin aina. Puoli vuotta se saattoi olla lenkkeilijän näköisenä, niin kuin, että se lenkkeili vaan, ja sitten se yhtäkkiä puolessa vuodessa. Niin kuin... Joo. Se teki, siis se kävi sillä tavalla, että sillä oli loukkaantuminen, ja se ei pystynyt reenaamaan ollenkaan, se lopetti kaiken, ja se näytti just jotain 80-90 kiloa normajampalta, ja sitten oli 6 kuukautta aikaa mennä olympiaan, jo silloin oli pääsy, ja sen piti mennä sinne kisaan siellä, jotta sen sponsorit pysyy. Ja se, voi vittu, hei, tämä onnistui. Niin kuin. No sitten oli vaan pakko yrittää. Sitten se aloitti vinopenkkiä, teki pelkällä tangolla, siitä lähti sen treenit, ja puolessa vuodessa se oli, olisiko se ollut 2. vai 3. vai monesko se oli. Niin sitten se oli se, että aah, kyllä tämä tälleen toimii, että se olisiko tasapaino, mutta tämä on tämmöisiä supergeneettisiä friikkejä, mihin... On, on. Niin kuin, tämä oli 21-vuotiaana olympiassa. Sehän meni vaan ja voitti kaiken, niin kuin, vitsi, tämä on helppoa tyyli. Niin kuin, että... Niin. Joo. Mutta tältä mä oon paljon treenijuttuja ottanut kanssa. Joo, mäkin oon seurannut tosi paljon. Niin kuin, mutta mulla on itsellään, just, mä tikkaan kaikista eniten näistä kaikista, just old school, ysäri. Ysäri ja katsonut just tubesta paljon noita vanhoja ysäri. Ysäriajoilta tehtyi just näitä kaikkia dokkareita ja löytyy tubesta paljon. Ja... Joo. Että... Mikä se oli se kehorakentaja, se mikä kuoli, onko se ysäriajoilta se, millä oli ihan jäätävä kireys? Siis se oli jotenkin, se oli aivan käsittämätön se kireys. Sittenhän sille pumppu vissiin petti. Andras Mull. Joo, just se, joo. Mitä se kirjoit? Joo, se on varmaan Manger. Joo. Katsotaan mä joo. Tydy. Mikähän olisi hyvä. Toi on ihan legenda toi kuva justiin. Toi on melkein aina joka paikassa. Joo. Chris Aseto hoiti tuon dietteen silloin. Se on sieltä ajolta kela edelleen. Ja toi on hurja kyllä. Otetaanko mä kysymyksiä? Joo. Mullakin voi olla, että mulla oli jotain, mä laitoin silloin, kun äijä sanoi mulle, että jos on kyssäreitä, niin katsotaan, niin mä laitoin suoraan, että jos haluatte jotain kysyä, niin heittäkää kyssäreitä, että otetaan esimerkiksi. Hei, nyt tuossa tuli yksi, tai siis mä luin näitä, niin mitä mieltä olette mömmöjä käyttävistä vaikuttajista, jotka kertovat katsojakunnalleen olevansa naturaaleja? Eikä somettajat, jotka... No mä en tiedä muuta kuin Liver Kingin, mutta ihmisiä, jotka on... Monet vaan jättää kertomatta. Mä oon kohdallinen sanoa, mikä käyttää se. Ne on ihan I know. Kenäs muita tämmöisiä uskomattomia naturaaleja? Mark Bellistäkin mua huvittaa se, että se ei muka käytä mitään, koska sehän siirtyi siihen voimailuun ja sitten se vittu se kiristyi ihan. Ihan, ja sitten se alkoi nostelemaan ihan käsittämättömiä rautoja, ja se selittää vaan, että se on se karnivoren taikavit. En mä tiedä, kyllä se on tehnyt steroidissa dokkarin.
On, mutta siis sitten niinku myöhemmin se nyt on väittänyt, että se ei enää käytä mitään, että se on karnivore on se taika kaikkea. Niin. Okei. Okay. Täytyy käydä kuuntelemaan jotain podcasteja. Joo. Mutta mitä, tuleeko sun mieleen, onko tuolla sitten semmoisia ihmisiä, jotka sanoo olevansa? Moni nyt tietenkin jättää kommentoimaan, että ne vaan, niin kuin, että en kommentoi aiheesta. Mutta vaikka... No, nyt ei tule itsellään tule mitään mieleen. Mä luulen, että jos Suomessa olisi joku tommoinen vaikuttaja, niin kuin joku testotapani tai mikä ikinä, ja se käyttäisi ja se sanoisi somessa olevassa naturaali, niin mä voin sanoa, että piirit on sen verran pienet. Niin. Niin. Ei se ole naturaali, mä myin sille saatana 10 viikkoa sitten, niin kuin, että se leviä, sehän lähti siellä lapasesta. Että, ja siis kun mulla on itsellään se, että mä päätin se silloin joskus, että mä haluan puhua niin kuin suoraan kaiken. Että mä en, että mua ei kiinnosta niin kuin pätkääkään niin kuin se muiden se mielipide. Mm-hmm. Ja sitten kun mullakin on ollut sponsoreita sun muita, ja niitä on aika paljon lähtenyt sponsoreita just siitä, että kun mä oon niin suora puheinen. Ja sitten mä päätin sen, että kuuna päivänä sitten sellaista, miltä mä oon hakenut sponsorointia ja tulisi tarjoamaan sitä mulle sitten tulevaisuudessa vielä jonain päivänä, niin mä sanoisin vaan siinä kohti, että se juna meni jo. Jep. Mm. Mulla on tuohon joku hyvä juttu, mä unohdin sen jo. Vittu! Mulla oli hyvä juttu tuohon. En nyt mä ihan ohi. Se meni tässä savukkeen mukana. Kyllä se tulee sieltä. Tässä kun jutellaan, niin kyllä se sieltä tulee kohta. Mä silloin, niin tää oli se juttu. Silloin kun mä olin nuori, niin tai kun mä aloitin somen. Ja itse asiassa, hei, kiitokset, saa onnitella. Tänään on 5 vuotta sitten mä aloitin sosiaalisen median. Ja Test Original on tänään nyt 5 vuotta täyttänyt. No niin. Se oli iso juttu, koska mä hyppäsin niin kuin erittäin hyvästä turvallisesta hierontaurasta. Mä lopetin hierontahommat ja aloin vaan niin kuin somebodaa. Aloin tekemään YouTube-videoita ja yritin myydä mun palveluita. Ja mä tiedän sen hyvin rahaa hierojana, niin kuin tosi hyvin oikeasti. Ja sitten tulot tippu hetkellisesti tänne. Mm. Mutta sitten jossain vaiheessa niin kuin meni tietystikin yli. Mutta se oli vaan iso päätös ja mulla oli iso päivä tämä. Että mulla on niin kuin rohkea hyppy. Mulla on Test Original host tällä hetkellä jalassa, Amerikan lippu host. Mulla on vähän tätä ei saa sanoa somessa kaikki laittaa viestiä kohta, mutta mulla on jotain vaatteita mun faijan varastolla vielä, niin mä voin katsoa, jos siellä jotain sun kokoa, niin asia. Mistä me puhuttiin ennen tätä, mä tipoin kärryltä. Niin ne some vaikuttaa. Niin en mä tiedä. Mä silloin nuorena, siis kun mä aloitin tämän somen, niin mä olin vähän silleen, kun mä kysyin siitä niin kun, tiedätkö, kaverilta, vaikka esimerkiksi Vataselta ja Mikeltä ja Mikalta ja kaikki, jotka mä tunsin jo, jotka teki somea, tiedätkö, ei mulla ollut muuten somekavereita, mutta sellaisia, niin mä kysyin niiltä, että miksi, niin kuin, että eikö mä voi puhua noista, kaikki oli vaan silleen, että ei sun varmaan kannata, niin kuin, että se, että siellä on hirveästi, että tulee paskaa niskaa, mutta en mä tiedä, onko mä nyt saanut hirveästi paskaa niskaa, kun mä niin kuin, puhun. No joo, välillä tulee jotain viestejä, mutta senkin suhteen niin mä niin kun autan aika paljon ihmisiä sen aiheen kanssa. Mä kerron niistä vaaroista aika paljon. Mä kirjoin sen anabolisen e-kirjankin, koska ei sellaista ollut suomen kielellä. Jotkut jonnet ei vaan vittu osaa vittu englantia. Ei ne ymmärrä jotain lääketekstiä tuolta. Niin kun, se on, kun aletaan puhua eri hormoneista, joilla englannin kielellä, niin ei ne ymmärrä. Ne ei voi lukea sitä välttämättä englannin kielellä, tiedätkö? Niin sen mä kirjoitin sen kirjan ja siinä kerrottiin tosi paljon niin kun siitä, haitasta, että saiko siitä paskaa, no mahdollisesti on saanut jonkin verran paskaa niskaan ja ihmiset varmasti puhuu kauheita asioita sen takia, että mä niin kuin, puhun niistä avoimesti, mutta ne ei välttämättä sitten ehkä ymmärrä sitä, että mitä mä oon saanut kuitenkin aikaan sillä, että ja sitten ne idiotit, jotka haluaa käyttää ja tulee joka tapauksessa käyttämään niitä aineita, niin on sitten parempi, että niissäkin sitten ohjeistetaan, että no, jos haluat käyttää noita aineita, sä tulet joka tapauksessa käyttämään niitä, niin sitten mä mieluusti sitten ohjeistaa, että miten niitä kannattaa käyttää sille, että saat sieltä mahdollisimman pienellä annoksella mahdollisimman paljon positiivista ja mahdollisimman paljon vähemmän negatiivista. Että sitten kannattaa, jos sä teet sen, niin sitten okei, sitten kannattaa tehdä se fiksusti myöskin ja strategisesti. Mutta, aika, niin.
Oletko saanut paskaa siitä? On tullut paskaa, on tullut syytöksiä ja kaikkea, joku on katsonut mun videoita ja lähtenyt sen takia roinaamaan, että mä oon mukaan jotain vinkkejä, koska mäkin oon saanut kumminkin niitä haittavaikutuksia ja niitä kaikkea, mitä paskaa ne on mulle joskus aiheuttanut ja miten ne on hoidettu ja kaikkia tälleen, että ei se vaan ole sitä, että se on se, että vittu kasvetaan ja vedetään ja vittu, jos haluat tykitä tätä rojua itseäsi, niin susta tulee massamonsteri, koska siinä on se, että ruokavaliot, uni, kaikki on ihan helvetin tärkeät kanssa ja muutenkin se oma, niin kuin, kannattaa käydä mittauttaa ne omat arvot ja kaikki niin kuin katsoa, että kaikki on kunnossa, niin kuin lähtee mihinkään tuommoiseen niin kuin juttuun. Mutta tuosta just tuosta kuurittelu-hommasta muutenkin, niin mähän on Suomessaan aikanaan, mä en tiedä, onko se 90-luvulla ollut kirjoitettu joskus aikanaan semmoinen niin sanottu hormonien musta raamattu, niin mä oon saamassa sen kirja itselleni yhdeltä mun ystävältäni. Silloin kellarissa, niin se sanoi mulle, että... Kellarissa kirja. Ja sitten silloin vielä siihen kirjaan niin joku tämmöinen vähän niin kuin jatko-osa periaatteessa, mikä tehtiin sitten myöhemmin. Niin se sanoi, että ja sekin poistettiin markkinoilta, se sanoi, että silloin ne molemmat kirjat, ja mä saan ne siltä. Mä keräsin mun tiedon, no toki mä luin hirveästi internetistä, mutta sitten kun sä olit lukenut kaikki ne setit internetistä, niin sä haluat aika paljon tajua, että okei, nämä on vaan joidenkin ihmisten kirjoittamia juttuja, ja ei välttämättä, että sitten mä mietin, että mä haluan legitimpää sourcea, tiedätkö? Ja sitten mä aloin tehdä sitä, että mä aloin säästää ne rahaa, ja mä soitin ammattikehorakentajille videopuheluita. Ja kun mä osasin puhua englantia jo silloin niin hyvin, niin se oli ongelma. Ja mä aina säästin väliin. Välissä oli 100 € ja välissä oli 200 €. Kallein oli 400 €, mitä mä maksoin jostain. Ne oli ihan vitun hyviä. Niin kun, se oli aina se, että menee 400 €. Uskallanko mä laittaa 400? Mutta sitten mä listasin kysymyksiä. Mä olin tosi strateginen, nopea ja nauhoitin sen puhelun aina. Niin sitten mä keräsin, että mahdollisimman oli sitä tietoa. Ja se oli semmoinen... Niin kun, ahaa, niin kuin sitten kun nämä jotkut tyypit, jotka kilpailevat tuolla olympioissa ja tällainen, ne kertoo niiden settejä, miten ne toimii ja kertoo siitä mustasta niin kuin synkästä polusta, mitä se on, kun sä lähet sille tiedessä, me tiedetään se polku. Ja varoitti kaikista tämmöisistä, että se niin kuin auttoi sitten myöskin niin kuin valmista päätä ja psyykettä siihen hommaan kanssa. Ja sitten Karli tuolta, siltä mä saan niin kuin hirveän paljon, sit, niin kuin, se opetti mulle nuo lääkejutut sitten, että se oli siinä aika fiksu tasolla. Joo. No, seuraava kysymys. Otetaan muutama vielä ja kauan me ollaan nauhoitettu. Melkein 2 tuntia, herra jestas. No. Onko Möykyllä vielä aikeita kisata? Olen mä sitä miettinyt, mutta en mä ole mitään lukkoa lyönyt. Milloin sä menitit neitsyyden ja miten? Mä menitin se 13-vuotiaana. Mun faijan viereisen rappu pyöräkellarissa. Siis mitä? Kenen kanssa? Teiniaikaisen sen yhden mimmin kanssa. Joku sen aikana olisiko ollut ensimmäisiä jotain tämmöisiä vähän pitempiaikaisia niin kuin suhteita, niin sen aikaisen likkafrendin kanssa. Mutta se oli, mulla oli tapana, siis mä yttäni oikeasti vuosien jälkeen mä törmäsin. Kun tehnyt noita tovihommia, niin siellä on tullut välillä sit vastaan jotain noita, tiedätkö, vanhoja säätöjä, ollut asiakkaana ja sitten ei ole saattanut heti tunnistaa mua ja sitten on ollut hetken päästä silleen, että ei vittu, Tuomo, et oot Tuomo, sit mä olin, että joo, että sitten juteltiin siinä niin mulla oli aika paljon tapana se, että mä menin mimmien kanssa aina jonnekin siihen faijapyöräkellariin. Mä olin dusailemassa, se oli semmoinen piilopaikka, se oli aina yöllä justiin, että siihen aikaan, kun faija asui
asun yksin, jos mä asuin faijalla silloin, niin ei siellä paljon, niin jos faija sattuu ole paikalla, vaikka se olisi nukkunut. Ei se kyllä paljon niin dusaantua, että sillä on sellainen kirjahylly välissä. Ei siellä kyllä niin kuin, yksin syvennyksessä, niin ei se hirveästi peittänyt kyllä mitään ääntä tai mitään. Niin, kyllä niin muistan Intistäkin, kun pääsin lomille ja sitten oli yksi kouluaikainen mimmi ja sitten olin menossa menin sen kanssa sinne pyöräkellariin ja sitten kysyi mulle tällainen, että onko sulla kumia? Sitten mä olin silleen, että no ei ole vittu, kyllä me voidaan paljalteen laittaa. Ei, en mä ota sitä riskiä, että oikeasti, että se on enää mitä satana tauteja ole. No ei, mutta vittu olisi tullut paksuksi tai tälleen näin. Mä voi vittu. Mä kysyin vuosien jälkeen, kun mä olin sinkkuna, mä törmäsin siihen yhdessä ravintolassa. Se oli ihan innoissaan, kun se näki, mutta se oli, että ei vittu, tuomaan halattiin. Ja mä sanoin, että oot sä ikinä miettinyt sitä silloin, kun me oltiin 18-vuotiaat, että oot sä miettinyt ikinä sitä pyöräkellarin juttua. Sitten se oli silleen, Kyllä se on mulle pyörinyt näiden vuosien aikana aina päästä. Voi vittu, että kun ei tullut toteutettua sitä, että halusit se lähteä joku päivä mukaan vaikka syömään tai jotain, heitti mulle ja antoi puhelinnumeroa ja tolleen, mutta en mä sitä ikinä sille soittanut. Ai vittu. Joo. Mä menetin joskus jossain bileissä 16-vuotiaana. Siinä on hauskittu siinä, että siellä on kaksi naista tai tyttöä, jotka halusi sitten mua. Ja mä olin siellä, että joo, ei se mitään, kyllä muista riittää molemmille. Dude, mä vittu laukesin 5 sekuntia sen jälkeen, kun mä laitoin se kortsu sisään, tiedätkö? Hirveet tuetkin lähtee, vittu, ei lähde. Niin, mutta se kondomi oikeasti, se on niin kuin oikeasti, se on kaiken tappaja kirjaimellisesti. Ei ole, tiedätkö mitä? Siis, no sen räpeltäminen on, mutta me tällä hetkellä nyt voin sen verran paljastaa, siis käytetään kortsua meidän ehkäisymenetelmänä. Ei käydä mitään hormoneita tälleen, niin itse asiassa, kun me alettiin käyttää sitä kortsua, niin usko täällä, meillä alkoi seksielämä mennä paremmin. Niin kuin, ei se jotenkin, en mä ymmärrä, miksi. Me vaan niin kuin, ehkä asennoiduttiin koko asia eri tavalla. Mikä on vitu tärsyttä, vaan se vitu räpeltäminen, tiedätkö, jos sitä aloitat leikin, ja sit sitä pitää. Niin mä yleensä laitan sen, tiedätkö, kun sä tiedät, että okei, se on Spartta-meininki, niin siinä vaiheessa mä laitan sen valmiiksi, ja tiedätkö, vaikka touhuillisi jotain muuta, niin sitten ei tarvitse aikaan räpeltä, jos tulee niinku tarvitse asettaa atykki sisään. Mutta nyt te, joku markkinoi, kun täällä jengi markkinoi näitä kaikkia seksivälineitä ja kondoomeja sun, mutta nyt on tullut uuden sukupolven kondoomi, joka ei ole enää se peruskortsu, vaan siis se on vähän niin kuin semmoinen muovipussimainen, jonka sä laitat oikeasti niin kuin kulliin, ja se sulautuu siihen niin kuin kullin varteen. Ja se ei ole läheskään, se on paljon niin kuin kuulemma, paljon kätevämpi, siinä ei tule sitä räpeltämistä enää, eikä mitään. Vaan siis se on semmoinen pussukka, minkä sä laitat tähän ja se sulautuu sun ihoon niin kuin kiinni. Okei. Ja se on kuulemma joku ihan saatana niin kuin kätevä ja myyntimenestyksekäs kuulemma. En ole itsellään ei ole tullut vielä vastaan, kun itse olen sanonut, että mä en ole oikein kondomi-ihminen ollut ikinä. No niin, seuraava kysymys. Mulla tuli proteiinikurpitsakeitto, tuossa tilapia ja jotain pähkinöitä ja kurpitsa. No niin. Palvelupela. Meillä on tuommoinen proteiiniresepti-kirja tekeillä, niin se tekee niitä reseptejä ja ottaa kuvia niistä ruista. Niin okay. Se tuo mulle koko ajan tämä proteiinipullo ja proteiini. Niin. Asia. No. Tästä tulee pisin podcasti ikinä. No ei se haittaa, se on ollut ihan hyvin mun mielestä asia. No. Ja näistä tuli just viesti mulle tänään, että kuinka digattiin siitä, kun ollaan tehty kahdestaan niin kuin näitä podcasteja. Ah, vittu, nämä kysymykset on niin surkeita. Anteeksi ihmiset, teidän kysymykset on perseistä. Ei voi. Onko tullut isompia aggressiivisuuskohtauksia steroiden vaikutuksesta tai hermot kiristynyt? No jos on tremboloneja, niin silloin joo. Niin kun, kyllä mä huomaan, että se, niin kun, ei mulla ole aggressiivisuusongelma. Mulla on enemmänkin se, että tremboloneja saa mut ihan vitun kiimaseksi ja se panetus on se ongelma. Mutta se, jos joku alkaa ärsyttää, niin kyllä se niin kuin,
saa kuulla sitä aika nopeasti siinä vaiheessa, tiedätkö, että sanotaan, että en mä niinku syyttä, mutta jos joku alkaa tulee tökki kylkeen, niin mä otan kyllä nopeasti, että niinku, saa riittää. Kyllä, että semmoiset, että tämmöiset asiat joo, mutta ei niinku, ei mulla muuten. Mä tiedän kyllä jotain ihmisiä, joilla on ongelmia aggressiivisuuden kanssa, niillä on aggressiivisuuden kanssa ongelmia jo ilman steroideista, ne steroidit on niinku lisännyt sitä ongelmaa, vahvistanut sitä, niin on kyllä semmoisiakin tapauksia. Mullahan laukas niin kuin itsellään treenit laukas maniatilat, ja muthan diagnosoitiin väärin just se kaksisuuntainen sen treenin takia, ja sitten sen jälkeen tutkittiin uudelleen, niin kuin mentiin ajasta taaksepäin, keskusteltiin niistä asioista, ja sitten ne tajus sen, että se on ollut se hormoni, joka sen on aiheuttanut, että niin mulla oli vähän toi treenin kanssa toi sama ongelma, just se panetus on ihan jäätävä. Ja mulla oli itsellä, mulla on parhaiten varmaan treeneistä niin kuin toiminut triple-treeni. Se on ollut niin kuin mulla semmoinen satanen jumalte eliksiiri. Mä tykkään parabolamista. Mieto taas on vähän se, on mulla. Kyllä. Mukea vastaa siihen hyvin. Nyt on hauska juttu, odotetaan viimeinen kysymys tähän. Mikä on hyvä perustreeni, jos haluaa ylläpitää lihasta vaan? Eli sanotaan näin, että sä haluat vaan, et sä yritä kasvaa, mutta sä niin kuin käyt kerran kaksi viikossa salilla ja sä vaan haluat vähän aktivoida sun lihaksia. Kyllä mä itse kannatan yksijakosta. Niin kuin, mä en tiedä, mä ylistän vaan sitä. Se on tosi, mulla on valmennettaviakin, jotka on yksijakosalla treeninut. Mulla on se mun ohjelma, mitä mä yleensä rakennan, niin se on ollut tosi toimiva. Niin kyllä mä jos puhutaan, kun kaksi kertaa pitäisi käydä salilla, että käy jaksaa sen kaksi kertaa käydä, niin kyllä mä itse ainakin ylistän yksijakosta. Koska sä voit sen niin kuin muokkaa kumminkin, että sulla olisi vaikka yksi treeni on vähän kevyempi, ja se toisessa treenissä on vähän enemmän liikkeitä ja tälleen. En tekisi yksijakosta muuta kuin, jos sä käyt oikeasti vain kerran viikossa, tiedät sä. Muuten mä jakaisin heti, jos käy kaksi kertaa, mä jakaisin kaksi. Mä oon aina jaottanut, se on se, mitä mä oon aina tykännyt reenaa. Mutta jos miettii liikkeitä, että jos sä haluat vaan, sä meet salille kerran viikkoa vaikka, niin mä sanoin, että kyykkää, tee kulmasoutui, vedä leukoi, tee joku rintapunnerusliike, maksimissaan yksi liike hauiksella, yksi liike ojentajille, jos on vähän käsireenä, mutta melkein kannattaisi keskittyä niin kulmasoutuihin ja punnerukset, siinä ne hauikset ja ojentajatkin kuitenkin pääsee aktivoitumaan aika paljon. Mieluiten niihin moninivelliikkeisiin pistäisi, niin kuin, että ihan lopuksi väsyneenä, sit jos on energiaa haluaa vielä rimpulla, niin sitten tekee muutama hauikskäännön pushdownin. Kyllä, kyllä. Voisipa katsoa, olis tos mitä kyssä? Joo. Mutta on varmaan ollut, kun muutama viesti tullut, mutta kysymys mulle, että mä olin vaihto-oppilaan Jenkeissä, ja oliko se vaihdon arvoinen vai kannattaa jättää väliin? No todellakin, se on ollut erittäin rikas kokemus, muokannut mua ihmisenä todella paljon. Mahdollista on se, että mä opin englannin kielen aika hyvin, joka on edesauttanut mua esimerkiksi siihen, että mulla on tietynlaisia töitä ja asiakkaita tällä hetkellä, joita mulla ei olisi, jos mun kielitaito olisi erinomainen englannin suhteen. Että on mahdollistanut monia asioita se taito mun elämässä. Täällä oli nyt tullut kysymys, että mikä tekee vuoden 1977 Hulk-elokuvasta niin saatanan mahtavan, ja miten te olette ottaneet vaikutteita kyseisestä elokuvasta? Mä en ole edes kyseistä leffaa kattonut. Mäkään. Eikö se missä on Louis Fringo? On. En mä pysty katsoa. Vittu, se on jotain niin järkyttävää paskaa. Sama niin kuin Hercules New Yorkissa, Arnold Schwarzenegger. Ja en ole nähnyt. Mä oon katsonut sen varmaan kaksi kertaa, kun mä olin pakko katsoa se toisen kerran, että oliko se oikeasti niin paska kuin silloin ekalla kerralla, ja se kyllä oli. Ja siis Arnoldihan ne jotkut puhekohat ihan dupattu, jos mä en väärin muista, niin englanniksi, joku muu puhuu ne sen kohtaukset englanniksi, koska se ei osannut enkkuun silloin kunnolla. Ootas, oliko täällä vielä joku... Täällä on peruskysymys, tällainen teidän penkkikyykky, mave, maksimit, natuna.
Kyllä mä natuna penkkasin jollain 120 sarjaa 18-vuotiaana, 19-vuotiaana. Mutta oliko sulla joku maksimi ykkönen? En mä tehnyt, mä bodasin. En mä ykkösiä tehnyt. Tein jotain 6-7-8 varmaan niin kuin sarjaa silloin. Kyykkyä mä muistan, mä tein 180 jotain lyhyt sarjoja. Mutta yleensä ja 140 kyykkäsin äästökräs ja niin sarja. Ja mä olen varmaan jotain samoja 180 lyhyitä sarjoja. Mulla itsellä, jos puhutaan maksimit, mä otin mennä maksimeet, niin mulla on ollut penkki. Mun maksimipenkki oli 180 ykkönen. Kyykkyä mä otin kakkosen, kolmosen jollain siihen aikaan. Mä aina jotenkin pelkäsin kyykkäämistä, mä en tiedä minkä takia. Sen takia, kun mulla otti osumaa polvet aika pahasti armeijassa jalkareeneistä, niin niitä sai kuntoutella aika huolella, niin niversärkyi sun muita ja kaikkea, mitä tuli. Niin mä otin jollain 220 tosiaan, ja mave mulla on ollut varmaan, olisiko ollut joku 255, mitä mä oon ottanut ykkösen. Että mä oon ollut silloin jotain parikymppinen tai jotain. Joo. Mut sit täällä oli joku, mut tähänhän tuli jo periaatteessa, tästähän me puhuttiin, täällä kysyi joku, että mitä mieltä olette, no me puhuttiin meillä tuossa yksijakoisesta ja mähän selitin, niin kysyi vaan joku, että mitä mieltä on. Olette yksijakoisesti treeniohjelmasta, ainakin Tuomo on sitä jokseenkin tehnyt. Miten sitä teidän mielestä kannattaa toteuttaa ja missä järjestyksessä lihasryhmät kannattaa tehdä, jos tarkoitus käydä kaikki lihasryhmät läpi treenin aikana? Kiitos jo ennakkoon uudesta kästistä. No mä en suosittele tehkää. Niin. Mä en ole ikinä suosittanut semmoista tekemään. En ole tehnyt. Se on vaan, sanokaa mun vastenmieliseksi, mutta se vaan menee. Ainut milloin mä oon tehnyt sitä, niin on kun mä voimailu. Silloin kun mä halusin nostaa mun voimatason, mä tein kyykkypenkkimave joka päivä 5 päivää putkeen ja sitten 2 päivää lepoa. Ja aina seuraavan vaan isommat ja sitten taas isommat ja teki niitä nousui. Niin, silloin se oli raakaa, silloin mä tein vaan sen, mutta se oli niinku maastaverossa yksi nosto. Mä saatoin maanantaa tässä 180, tiistain 190, keskiviikko 220, torstain 240, perjantain 260. Ja sitten taas niinku, että se oli 2 päivää lepois, mä taas aloitin sieltä alhaalta, mutta pikkusen isommalle, mitä mä aloitin viime kerralla. Niin. Ja mä tein sen saman kyykylle, penkille, mavelle, kaikki vaan yksi nosto. Joka päivä hermottaa sen ja vahvistaa ja nousee, ja sitten laskee ja palautuu, ja nousee tai se laskee ja palautuu. Mä olin nyt edun järjestelmiä, ja niillä nyt sitten meikäläinen penkkas 2.23 viikossa, ja vaan tänne voittanut maailmanmestaruudet sun muut. Että jos joku sanoo, että ei tai toimi, niin turpakin kyllä se vaan toimii. Mutta mitä se oli silloin, kun sä oot toteuttanut, niin mikä sulla on ollut semmoinen järjestys siinä, että millä sä aloitit yleensä? Penkillä mä tykkäsin aloittaa, sitten kyykky ja veto. Joo, mulla oli penkki tarvitsi eniten sitä glukogeeni jotenkin, että sitten penkin jälkeen vahva fiilis, sitten vahvaa fiilistä jotenkin halusi käyttää se kyykkyä, koska kyykky vaatii semmoisen niin mentaliteetin ja mavessa vaan, niin se kyykky lämmitti niin hyvin, että ei sun tarvinnut lämmitellä mavea. Suora kyykystä maksimin mavea vaan. Mä tein yhden maastaveto toiston kevyellä painolla, ja sitten mä otin sen maksimipainoilla ja vetä sillä. Niin kuin, toimi tosi hyvin. Joo. No mulla oli aika... Mä yleensä aina tykännyt aloittaa, jos yksi jakosella on tehnyt, niin jos... mä nykyään tykkään kyykkää aika paljon smitissä, niin kyllä mä niinku jos smitti on vapaa, niin kyllä mä kyykyllä on aloittanut. Et nythän mä treenaan itse tällä hetkellä, mä treenaan 2-jakosella pari kertaa viikossa, mutta siis jos 1-jakosta on toteuttanut, niin kyykyllä mä oon aloittanut sen jälkeen, mä oon tehnyt penkin, ja jos mä oon tehnyt siinä treenissä mave, niin sitten yleensä sen yli penkin jälkeen esimerkiksi mave, tai sitten mä oon saattanut ottaa penkin jälkeen ennen mavea, niin jonkun yläselkä liikkeen ja sitten mennyt siihen maveen. Ja sitten mulla oli joku perus hauiskääntö tangolla. Vähän niin tuossa Golden Sixi tyylillä, mutta vähän niin kuin vielä sitä muokanneena, niin kuin, että siinä on ollut jotain bonariliikkeitä. Mutta joo. Mutta niin en mä kyllä mä sanon, että
viime treenivideo, mikä kuvattiin tuon friendin kanssa, niin siinä videolla mä vedin, halusin ottaa yksijakosen, niin vittu mä vedin niin sairaan yksijakosen treenin. Se oli vielä sairasta, kun mä olin sille friendille, että mä vedän tämän mun treeni eka tässä näin, ja sitten mä vedän tähän vähän ekstrasarjat, että kuvataan sitten, että kun mä vedän ne ekstrasarjat, niin vittu mä olin niin paskana oikeasti, kun lähdettiin kuvaan niitä ekstrasarjoja, ja sitten friendi sanoi, että olisi pitänyt vaan aloittaa ne kuvaukset niin kuin heti siinä, kun sä aloitit treenaamaan. Kyllä mä sanon, että se oli hyvä reeni, mutta kyllä mä olin ihan paskana siitä. Yeah. Ei samalla lailla palaudu enää noista yksijakoisista, että siksi mä tykkään ehkä, mä saan nykyään paremmin kaksijakoisista irti kuin versus vuosi. Oletko ikinä tehnyt jotain viisijakoista? Oon tehnyt, ja neljäkone oli jossain kohti ihan mun lemppari. Et kyllähän mä vaihtelen aika paljon, että kun mä oon vähän sellainen, että mä en ikinä jämähdä siihen yhteen ja samaan hirveän pitkiksi aikaa, että saa sitä vaihtelevuutta, ja sitten mä muunnan treeneissä, että milloin treeni on pumppaavaa, milloin se on voimaa tuottavaa, milloin se on sit oikeasti sitä, että haetaan sitä aerobista kuntoon. Mutta aika hiittipainotteisesti mä treenaan ylipäänsä muutenkin reenit, koska mä annan kaikkeni reenissä, ja sitten mä haluan ylipäänsä päästä sieltä salilta mahdollisimman nopea pois, ettei mene mitään niin kuin semmoista ylimääräistä turhaa aikaa. Että sehän se mun ongelma yleensä, että mä en ole tykännyt oikein ottaa ikinä, niin kuin puhuttiin treenikaverista silloin, niin että pitäisi saada just semmoinen, ettei lässytä turhaa, että vaan olisi treenaamista. Joo. Ja joskus mullakin menen vaan pumppaamaan salille, että kun mulla on vähänkin oma salilla tai omat musiikit ja unohdan sen vakavuuden, unohdan kamera ja on vaan ja pumppaile ja treenaa niin kuin fiilistele, smoukkaile vaikka siinä samalla tiedetä, että joskus se on vaan se terapiakin se treenaaminen. On, ja se on välillä ihan siistiä se, että kun ei tee sitä kameroiden kanssa, että ottaa oikeasti välillä sen oman ajan siihen treenaamiseen, siihen, että sä keskityt täysin siihen ittees siihen sillä treenaamisella, että, se on, että sä haet sen terapiamuodon siitä, niin on se välillä ihan siistiä, että sille, että sä vaan meet sinne salille, teet sen treenin ja lähdet sitten niinku himaa safkaa ja kyllä. No, mutta mä halusin, että se on mun työ. Ja nyt mä jäädyn tehdä sitä työksi, niin sitten kuvaa vähän. Kyllä, ilman muuta. Mutta joo, jätetäänkö tästä, me ollaan varmaan pari tuntia nauhoitettu jo. Joo. Niin ensi podcastissa sitten pelataan testotonnia. Joo, asia. Uusi jeppistä. Kiitoksia kaikille. Tsekatkaa description boxi. Mikä on HC-valmennus ja kenelle se sopii? Hardcore-valmennus ei todellakaan sovi kaikille, vaan se sopii niille ihmisille ja niille yksilöille, jotka ovat valmiita priorisoimaan kehonrakennuksen tai kehon muokkauksen erittäin tärkeäksi osaksi omaa elämää, ja he ovat valmiita uhraamaan paljon aikaa ja energiaa tähän projektiin. HC-valmennuksen tulevat henkilöt allekirjoittavat urheilijasopimuksen, joka tarkoittaa sitä, että hän ei enää ole minun asiakas, vaan minun urheilija ja minä olen hänen valmentajansa. Tämä tarkoittaa sitä, että minun tehtävä valmentajana on ottaa kaikki mahdollinen potentiaali urheilijasta irti ja maksimoida tulokset. HC-valmennuksessa minä vien sinut tavoitteeseesi asti niin kauan kuin sinä itse oikeasti haluat sitä. Ja tämä tarkoittaa sitä, että urheilijana sinun täytyy suorittaa aamukardiot sekä mahdollisesti skipata kissanristiäiset, juhannuspippalut, pullamunkit, sun muut ohjelmaan kuulumattomat asiat, koska tehtävänä HC-valmennuksessa on maksimoida sinun fysiikan kehitys. Ja kun minä valmentajana käsken urheilijaa hyppäämään kaivoon, urheilijan vastaus on kyllä sir, haluatko että hyppään jalat vai pää edellä? HC-valmennuksessa minun tehtävä ei ole pitää sinua tyytyväisenä, vaan maksimoida sinun fysiikan kehitys. HC-valmennus pitää sisällään käytännössä kaiken. Minä kerron sinulle gramman tarkkuudella, mitä sinun kuuluisi syödä, kuinka monta grammaa suolaa sinun kuuluisi käyttää, miten sinä lämmittelet ennen treeniä, millä kuormilla sinä suoritat liikkeet ja kuinka monta toistoa sinä niitä suoritat. Minä myöskin pyydän urheilijaa kuvaamaan jokaisen treenin ja lähettämään videot minulle WhatsAppissa, jonka jälkeen minä analysoin jokaisen treenin, jokaisen sarjan ja kerron sitten ohjeita, miten hän voi suorittaa seuraavassa treenissä liikkeet tehokkaammin, turvallisemmin ja paremmin.
Hardcore-valmennuksessa olemme päivittäisellä tasolla yhteyksissä WhatsAppin kautta ja minä lupaan sinulle unelmafysiikan niin kauan, kun noudatat minun ohjeita. HC-valmennuksessa myöskin luon sinulle kuurisuunnitelmat, jos haluat kyseisiä aineita käyttää. HC-valmennuksen pystyy myös maksamaan osamaksulla kuukausierissä. Jos tunnistit itsellesi tämän valmennuksen sopivaksi, täytä hakukaavake ja lähdetään yhdessä tekemään sinun unelmasta totta.